No niin, hyvät puheenjohtajat. Kyllä, ei, en osaa sanoa. Onko meillä Suomessa tällä hetkellä hyvin toimiva terveydenhuolto, joka hoitaa kaikki sairaat ja apua tarvitsevat ihmiset? Riikka Purra. Ei. Petteri Orpo. Ei. Sari Essayah. Ei. Anna-Maja Henriksson. Ei. Harri Harkimo. Ei. Annika Saarikko. Ei. Maria Ohisalo. Ei. Sanna Marin. Kyllä ja ei. Li Andersson. Ei. Aika masentava ensimmäinen kierros täytyy sanoa. Siellä tuli vaan yksi kyllä ja ei, loput sanoi ei. Tämän hallituksen rakennelma, tämä tämänhetkinen terveydenhuoltojärjestelmä pääsääntöisesti, koska se aloitti vuoden vaihteessa ja niinpä kysyn ensimmäisenä oppositiolta. Petteri Orpo, mikä asia kipeimmin kaipaa muutosta terveydenhuollossa? Kaksi asiaa on ylitse muiden. Ensimmäinen on se, että ihmiset pääsee jonoista hoitoon. Ja toinen on se, että meidän pitää saada niitä hoitajia, sitä sosiaali- ja terveyspalveluiden ammattihenkilöstöä lisää. Nämä kaksi asiaa eivät toteudu tällä hetkellä. Suuria ongelmia. Meidän koko sosiaali- ja terveyspalvelut, jotka on hyvinvointiyhteiskunnan ytimessä, ovat tällä hetkellä valitettavasti kriisiytymässä. Mikä siellä terveydenhuollon järjestelmässä aiheuttaa sen, että on jonoa? No siellä aiheuttaa jonoja hoitajapula, mutta myöskin se, että kun hallitus on tehnyt tämän sosiaali- ja terveyspalveluiden uudistuksen nyt, niin se johtaa siihen, että he ovat rakentaneet hallintoa, ei panostaneet palveluihin. On tehty lisää byrokratiaa, ei panostettu jonojen purkamiseen. Ja se, että nyt seuraavaksi pitää keskittyä siihen, että me saadaan ihmiset jonoista hoitoon, rakennetaan uusia terveysteknologiaan perustuvia tapoja hoitaa ihmisiä. Ja kaiken kaikkiaan niin tämä hallituksen malli, jossa ihmisen hoito on nyt todellakin kiven alla, niin siihen pitää saada muutos. Ja Petteri Orpo, lyhyesti vielä, miten ne ihmiset saadaan sieltä jonosta hoitoon, kokoomuksen lääke? Ensimmäinen on se, että hallituksen peruma Kela-korvaus pitää saada takaisin. Oli aivan väärin, että ideologisin perustein Kela-korvauksista luovuttiin tilanteessa, jossa meillä on pitkät jonot. Ja nyt se tarkoittaa sitä, kun Kela-korvaukset poistuu, että satoja tuhansia käyntejä yksityiseltä puolelta siirtyy julkiselle, joka on entisestään jo ruuhkautunut. Toinen asia on se, että meidän pitäisi ottaa käyttöön palvelusetelit. Silloin, jos julkinen puoli ei pysty tarjoamaan palvelua ajoissa, niin silloin palvelusetelin avulla sen voi käydä hakemassa yksityiseltä puolelta. Kiitos. Sanna Marin, olit ainoa, joka vastasi kyllä, joskin siellä oli myös se ei, mutta puolusta nyt hieman tätä terveydenhuoltojärjestelmää, jonka tosiaan nykyhallitus on luonut. Meillä on sekä hyvää terveydenhuoltoa että huonoa terveydenhuoltoa. Erikoistasolla meillä on erittäin laadukasta terveydenhuoltoa. Suomessa on korkea osaaminen, eli tästä näkökulmasta meillä on myös hyvää terveydenhuoltoa. Mutta ne isoimmat ongelmat ovat perustasolla. Erityisesti siinä, että päästään ajoissa hoitoon, että ongelmat eivät kasaannu. Sitä kautta myös kustannukset kasva. Eli meidän pitää satsata perusterveydenhuoltoon. On todella hyvä, että vihdoin ja viimein tällä hallituskaudella on tehty tämä rakenneuudistus, jossa niin sosiaali- ja terveyspalvelut kuin perus- ja erikoistason palvelut hoidetaan samoissa organisaatioissa. Tämä mahdollistaa sen, että nyt me voimme siirtää resurssia myös sieltä erikoistasolta perustasolle, jossa ne kaikkein isoimmat ongelmat ovat. Eli oletko samaa mieltä kuin Petteri Orpo siitä, että ongelma on, että ihmiset edelleen ovat siellä jonoissa? Se on meillä ongelma ja sen vuoksi me olemme myös tehneet laadullisia parannuksia, säätäneet hoitotakuusta niin, että tulevaisuudessa ihmiset pääsevät 7 vuorokauden sisällä hoidon ja hoivan piiriin. Tämä oli iso, merkittävä, laadullinen uudistus arvovalinta hallitukselta ja meidän pitää pitää huolta siitä, että tämä myös käytännössä toteutuu. Siksi me tarvitsemme lisää resursseja hyvinvointialueille. Kiitos. Annika Saarikko, keskusta oli mukana tekemässä tätä terveydenhuoltouudistusta. Olitte myös edellisessä hallituksessa yrittämässä sitä. No hallitus kaatui sitten siihen, mutta vastasit ei. Ei ole hyvä terveydenhuolto meillä tällä hetkellä Suomessa. Miksi ei? No ensinnäkin on hyvä muistaa, että tämä historiallisen mittakaavan iso uudistus on nyt ollut voimassa 11 viikkoa. Ja meidän ongelmat on kertyneet vuosikymmenten aikana. Ja siksi on minusta epäreilua arvioida tätä vielä hyväksi tai huonoksi. On varmasti selvää, että sille tarvitaan yksittäisiä korjausehdotuksia ja kaikkein parasta on, että nyt kun rakenteet, laki on saatu kuntoon,
on mahdollisuus enemmän keskittyä palveluiden sisältöön. Mutta sinä sanoit ei äsken. Kyllä. Ja mikä Miksi? sisällöissä on suurin ongelma, joka näissä rakenteissa on nyt mahdollista korjata, on se valtava painopisteen siirtyminen erikoissairaanhoidon palveluihin ja liian vähäinen huomio lähipalveluihin, nopeaan lääkäriin ja hoitoon pääsyyn ja ennaltaehkäisevään työhön. Nämä uudet rakenteet mahdollistavat ensimmäisen kerran vuosikymmeniin Suomessa, että terveydenhuolto ja sosiaalipalvelut yhtä tärkeinä ovat yksi kokonaisuus. Riikka Purra, miksi sinä sanoit ei? Meidän terveydenhuollossa on paljon hyviä puolia. Esimerkiksi työterveyshuolto toimii varsin mutkatta, mutta ongelmat syntyvät juuri siitä, että kaikilla ihmisillä ei ole pääsyä tähän nopeaan hoitoon pääsyyn eikä jatkohoitoon. Ne ihmiset, jotka ovat terveyskeskusten varassa, niin riippuu vähän missä päin Suomea on, saako ensimmäistäkään aikaa, saako mahdollisesti jatkoaikaa. Se, että hallitus täällä onnittelee itseään sekä hoitajamitoituksesta, hoitotakuusta, sote-uudistuksesta, niin se on hieman nurinkurista. Kun ajatellaan vaikka vanhustenhuoltoa ja hoitajamitoitusta ja tätä sote-uudistusta, niin käytännössä esimerkiksi rahoitusalijäämä, se on valtava edelleen. Te olette antaneet 500 miljoonaa nyt lisäbudjettia, joka käytännössä riittää vaaleihin saakka. Seuraavan hallituksen tulee vähintään samanlainen lisäbudjetti tehdä, jolla selvitään vuodenvaihteeseen. Sama koskee hoitajamitoitusta, jonka täytäntöönpanoa nyt siirrettiin. Se on käytännössä seuraavan hallituksen kontolla, paitsi löytää hoitajia, hoitaa rahoitus. Meillä on hyvin monenlaisia ongelmia tässä meidän järjestelmässä ja erityisesti nostan esille sen hoidon saamisen ja vanhusten hoidon. Palaamme hoitajamitoitukseen, palaamme myös tähän hoitotakuuseen, mutta puhutaan nyt siitä rahasta, koska tätä on nyt nostettu jo tässä esille. Li Andersson, tämän vuoden sote-budjetti on 23 miljardia. Se on 1,3 miljardia enemmän kuin viime vuoden kulut olivat, mutta riittääkö tuo 23 miljardia tälle vuodelle? No se pitää seurata ja on äärimmäisen tärkeää seurata, että miten se raha riittää. Jos näyttää siltä, että tämän hoitovelan takia, joka siis on syntynyt korona-aikana, joka tällä hetkellä rasittaa hyvinvointialueiden budjettia todella paljon, jos näyttää siltä, että sen korjaaminen edellyttää lisärahoitusta, niin ehdottomasti sitä pitää silloin myöskin hyvinvointialueille antaa. Kuinka paljon olisit Siihen ei voi ottaa antamaan? kantaa niin kuin tietämättä sitä, että mikä ne tarkat tarpeet on, mutta on syytä painottaa sitä, että me emme ole vieneet mitään rahaa sosiaali- ja terveydenhuollosta samassa yhteydessä, kun nämä hyvinvointialueet perustettiin, vaan sama raha, mikä Suomessa tähän asti on käytetty sote-palveluiden tuottamiseen, on siirretty hyvinvointialueiden vastuulle. Ongelma on ollut se, että kunnat ovat alibudjetoineet omia budjettejaan. Se näkyy nyt siinä, että rahoitusvaje siirtyy hyvinvointialueille. Ja sen lisäksi meillä on tällä hetkellä myöskin hoitovelkaa, joka johtuu tästä koronapandemiasta, mitä ei myöskään niin kuin ehditty hoitaa ennen tätä uudistusta. Pakko vielä sen verran siis, nämä hoitojonothan eivät ole syntyneet tämän hyvinvointialueuudistuksen myötä. Mun ja Petterin kotikaupungissa, jossa kokoomus on johdossa, meillä on ollut vuosia erittäin pitkät jonot terveyskeskuksiin, siis kuukausien mittaisia jonoja terveyskeskuksiin. Se on johtanut nimenomaan siitä, että kunnilla ei ole ollut resursseja riittävästi hoitaa näitä oleellisia perusterveydenhuollon palveluita. Ja nyt kun kaikki palvelut ja kaikki raha on yhdessä organisaatiossa, niin on myöskin mahdollista tehdä sitä painopisteen siirtoa sinne. Kiitos. On puhuttu siitä tosiaan, että kunnat ovat aiemmin aliresurssoineet sote-palvelujaan. Ja nyt sitten tuntuu vähän siltä, että ihan kuin se olisi tullut yllätyksenä nyt sitten, kun laskettiin näitä sote-menoja. Maria Ohisalo, eikö tätä olisi pitänyt jollain tavalla ennakoida, kun hallitus laski sitä, että kuinka paljon rahaa hyvinvointialueille pitää valtiolta antaa, koska nyt se tulee valtiolta se raha? Ylipäätään meidän pitää pystyä ennakoimaan paljon tästä tulevaisuuteen. Suomi ikääntyy ja erityisesti moni ikäihminen tällä hetkellä jonottaa niissä päivystyksissä, ei saa apua. Moni nuori kärsii mielenterveysongelmista erittäin paljon jo ennen koronaa ja nämä hoitopolut pitäisi olla entistä nopeampia, jouhevampia. Ja tässä on monia keinoja, joita voidaan ottaa käyttöön. Esimerkiksi terveyskeskuksissa iltavastaanottoaikojen lisääminen, jotta yhä useampi pääsee yhä nopeammin sinne palveluiden piiriin. Mutta olisiko tätä rahoitusvajetta pitänyt osata ennakoida jo paremmin, jo aiemmin?
No tässä kokonaisuudessa mielestäni on hyvä huomata se, että alueet ovat vasta aloittaneet. Ja tämä on valtavan, niin kuin tässä mainitaan, miten suurista summista on kyse. Se muodostuu monesta eri kokonaisuudesta ja nyt annetaan alueiden rauhassa aloittaa. Katsotaan, mikä se tilanne on. Siellä on rahoituspainetta ja on selvää, että ne eivät tule selviämään ilman lisärahaa, mutta täytyy myös pystyä katsomaan, että sillä ennaltaehkäisyn painopisteen lisäämisellä me voimme myös säästää rahaa, kun ihmiset pääsevät nopeammin hoitoon. Pelkästään vaikkapa puhelinpalveluiden kuntoon laittaminen. Moni jonottaa siellä turhan pitkiä aikoja ja odottaa palvelun pääsyä. Harri Harkimo, bisnesmiehenä tässä hallituksen edustajat sanovat monet, että hyvinvointialueet ovat vasta aloittaneet, että katsotaan, miten tämä nyt lähtee tästä suhtautumaan, mutta olisiko tätä pitänyt mielestäsi ennakoida, niin kuin ehkä yritysmaailmassa tehdään ennen kuin sommitaan kauppoja ja lähdetään toimimaan? No totta kai tätä olisi pitänyt ennakoida ja nythän alueet on tehnyt budjettinsa suurin piirtein, ja siellä on jo 900 miljoonan alijäämä näissä budjeteissa, jotka on tehty, ja siitä puuttuu vielä palkkaratkaisut siitä kaikesta, että sinnehän tarvitaan paljon rahaa, mutta se suurin ongelma tässä hoitoon pääsyssä on se, että ollaan lähdetty tällaiselle niin kuin poliittisen ideologiselle linjalle, että valtio hoitaa kaiken, ja jos me ei saada yksityissektoria tähän mukaan, niin että yksityinen sektori pääsee hoitamaan näitä ihmisiä, niin tätä ei ikinä pysty purkamaan tätä jonoa, että terveyskeskuksilla ja näillä on niin pitkät jonot, että jos, niin kuin Ruotsissa esimerkiksi on, Ruotsissa voit mennä minne vaan, sä voit mennä terveystaloon tai sä voit mennä Mehiläiselle tai mihin vaan hoitoon ja sä pääset heti hoitoon siellä. Me ei tulla ikinä ratkaisemaan tätä ongelmaa, jos emme saada yksityissektoria tähän mukaan ja tähän tarvitaan rahaakin aika paljon lisää. Nyt tästä on tehty ihan poliittinen lehmänkauppa, että tehty kauhean määrä alueita, kun niitä haluttiin ja ei ole tarpeeksi rahoitusta, ei ole tarpeeksi hoitajia. Ei tässä oikeastaan mikään kunnossa tällä hetkellä. Anna-Maija Henriksson, RKP:n näkökulmasta olitte toki myös tekemässä tätä terveydenhuollon uutta ratkaisua, mutta mitä te muuttaisitte nyt? No ensinnäkin täytyy muistaa, että me ollaan tehty ehkä vuosikymmenten suurin uudistus. Ja ainahan on niin, että kun tehdään tämmöisiä suuria uudistuksia, niin on valuvikoja, on sellaisia asioita, mitä pitää korjata jälkikäteen. Se suurin yksittäinen ongelma juuri nyt on se, että kaikki ihmiset Suomessa eivät pääse ajoissa lääkärille niin kuin pitäisi. Tämä oli se alkuperäinen kysymys, pääseekö kaikki? Ja sen takia vastasin, että kaikki eivät pääse. Hyvin pääsee kyllä jotkut ja aika montakin, mutta kaikki eivät pääse. Mikä on sinun näkemyksesi, miksi eivät pääse? Miksi eivät pääse? Se johtuu siitä, että perusterveydenhuolto on ruuhkautunut. Vanhustenhuoltopuolella tämä systeemi ei tällä hetkellä toimi ja se johtaa siihen, että meidän päivystykset ovat täynnä myös ikäihmisiä, joiden pitäisi olla muualla. Eli tämä on paljon laajempi problematiikka. Toinen asia on tietysti se, että meillä ei ole riittävästi hoitajia. Ja se on kaikki keskeisin asia. Ja meidän pitäisi yhdessä miettiä, että miten me ratkaistaan se hoitajapula, koska se on olemassa koko Suomessa ja myös lääkäreistä on vajetta. Itse katson ja RKP katsoo, että tähän hoitojonojen saamiseksi niin kuin kuntoon niin, että ihmiset pääsee nopeammin hoitoon, niin siinä pitäisi myös käyttää palveluseteleitä. Mutta sitten meillä on sellaisia erikoisalan hoitotoimenpiteitä, jossa meillä kerta kaikkiaan lääkärit puuttuvat. Ortopedia on yksi sellainen, ja joka johtaa siihen, että ihmiset voivat olla pitkään sairaslomalla työkyvyttöminä ilman, että sitä perusongelmaa korjataan. Ja siihen meillä ei ole kerta kaikkiaan varaa. No te olette nostaneet nyt monta kertaa esiin tämän, että tarvitaan lisää hoitajia ja päivystyksissä siellä perusterveydenhuollossa on ihmisiä, jotka eivät kuulu sinne. Siellä on vanhuksia, jotka pitäisi hoitaa kaikin puolin jossain muualla. Puhutaan nyt sitten näistä aiheista. Lähdetään tästä hoitajamitoituksesta. Nykyisen hallituksen tavoite on siis tämä 0,7 hoitajaa per 10 asukasta ympärivuorokautisessa vanhusten hoivassa. Tällä hetkellä tämä luku on 0,6 ja tätä tavoitetta on siirretty. Loppuvuoteen menisi tuo 0,7 tavoitteen läpimeno, jos siihen päästään. Mutta nyt esimerkiksi valtiovarainministeriö on laskenut, että jos tästä kuitenkin luovuttaisiin, niin tästä tulisi säästöjä. Niitä rahoja voitaisiin ehkä käyttää jossain muualla, 240 miljoonaa. Niin mitä tehdään? Pidetäänkö tämä? Luovutaanko tästä vai höllennetäänkö tavoitetta? Mitä sanoo Sari Essayah?
No, tämä hoitajamitoitus on itsessään tärkeä. Sehän vaikuttaa myöskin siihen, että meillä on vetovoimaa tulevaisuudessakin alalle. Ja sitten toisekseen totta kai se on inhimillisesti oikein, että meillä on tarpeeksi hoitajia. Mutta nyt täytyy muistaa se, että tämä hallitus on lähtenyt tekemään tätä mallia niin sanotusti tyvestä puuhun. Eli ensimmäiseksi on sinne lakikirjaan kirjoitettu se niin sanottu parin tunnin työ. Eli sinne on tehty näitä mitoituksia, kriteereitä, on tehty myöskin hoitotakuussa päivämäärien lyhennyksiä ilman, että on pidetty huolta siitä, että meillä on tarpeeksi hoitajia ja että meillä on tarpeeksi resursseja palkata näitä hoitajia. Ja siksi me olemme tulleet tähän tilanteeseen, että tällä hetkellä esimerkiksi paljon on ikäihmisiä, jotka seilaavat oman kodin ja päivystyksen väliä, koska heille ei ole niitä jatkohoitopaikkoja. Meiltä on jouduttu pistämään näitä jatkohoitopaikkoja, eli hoivapaikkoja kiinni sen takia, kun ei pystytä täyttämään tätä hoitajamitoitusta. Eli jos kristillisdemokraatit ovat hallitusvastuussa nyt tulevalla kaudella, niin mitä haluatte tehdä tälle 0,7 tavoitteelle? Se tavoite pitää, mutta on pidettävä huoli myös siitä, että sinne saadaan tarpeeksi hoitajia. Ja tämän hallituksen vastuuttomuudesta kertoo se, että vasta vuonna 2021 perustettiin ensimmäinen työryhmä pohtimaan sitä, että millä tavalla saadaan lisää hoitoalalle henkilökuntaa. Kristillisdemokraatit on monilla hyvinvointialueilla esittänyt muun muassa sitä, että kun meillä on noin 70 000 sote-alan koulutuksen saanutta henkilöä, niin meidän pitäisi ehdottomasti tällaisia päivityskoulutusmoduuleja järjestää paikallisten koulutuksen järjestäjien kanssa ja lähteä houkuttelemaan alalta poistuneita henkilöitä takaisin. On selvää, että jos on ollut tämän päivän terveysasemilta 10-15 vuotta pois, niin ei sinne ihan noin vaan hypätä. Eli tässä on yksi sellainen ratkaisu siihen. Tiedän, että monilla hyvinvointialueilla on lähdetty rekrytoimaan ulkomailta hoitajia, mutta näkisin, että sellainen hoitaja, jolla on olemassa jo suomalainen koulutus, niin hän hyvin nopeasti sinällään päivityskoulutuksen kautta, niin hän pääsisi takaisin siihen työelämään kiinni. Kiitos. Palataan tähän hoitajapulaan ja sen ratkaisuihin vielä, mutta käydään ensin vielä hieman keskustelua tästä 0,7 tavoitteesta. Petteri Orpo, ainakin kun on lukenut vaalikoneita, niin on hieman saanut sellaisen käsityksen, että kokoomus olisi valmis luopumaan tästä tavoitteessa, jos on hallitusvastuussa. Mitä sanot? Kokoomukselle kaikkein tärkeintä on se, että me saadaan meidän ikäihmisille, vanhuksille hyvä, arvokas hoito. Ja nyt tilanne on vaan se, että kun hallitus vei tämän hoitajamitoituksen lakiin ennen kuin oli varmistettu, että on riittävästi hoitajia, se oli se kuuluisa 2 tunnin homma, millä vanhuspalvelut laitetaan Suomessa kuntoon, niin me ollaan nyt tilanteessa, jossa vanhuspalvelut on valitettavasti, niin ne on huonommassa kunnossa, kun ne on Suomessa ollut normaalina aikana. Meillä on 3000 yksityisen hoivan paikkaa tällä hetkellä suljettuna, koska hoitajia ei riitä. Meillä on vanhuksia kotipalveluissa paljon enemmän kuin koskaan ja huonompi kuntoisia, koska heillä ei ole hoivapaikkoja. Ja kun heille sattuu jotain, niin he hakeutuu silloin päivystykseen ja he ruuhkauttaa päivystykset. Tämä on epäinhimillinen tilanne ja tämä johtuu valitettavasti osittain siitä, että tehtiin hoitajamitoitus ilman, että oli käsitystä, mistä hoitajien määrää saadaan lisättyä. Eli mitä tekisitte hoitajamitoitukselle? Valitettavasti pitää tehdä niin kuin hallitus itsekin teki, eli että sitä hoitajamitoituksen täysimääräistä käyttöönottoa lykätään siihen asti, kunnes on varmistettu, että meillä on riittävästi hoitajia saatavana vanhusten palveluihin. Milloin uskoisit, että tämä on? No, niin kuin tässä äsken kuultiin Sari Essayahin kertomana, että vasta 2021 hallitus perusti ensimmäisen työryhmän miettimään, mistä hoitajia saataisiin lisää, niin valitettavasti tämä työ on aivan alkutaipaleella. Minun on niin kuin mahdoton nähdä, että me voitaisiin kiristää tai mennä tässä hallituksen suunnittelemassa tahdissa kiristyksiin hoitajamitoituksessa, kun se johtaa entistä huonompaan tilanteeseen. Eli et uskalla luvata mitään. Jos olet hallitusvastuussa, niin et uskalla luvata, että esimerkiksi ensi vuonna. Minä lupaan sen, että kokoomus tekee kaikkensa, että Suomessa pidetään vanhuksista huolta ja että me saadaan hoitajia alalle ja että meillä on tarjota monipuolista, hyvää hoitoa vanhuksille heidän omien tarpeidensa mukaan. Se on se, mihin minä sitoudun. Hyvä, kiitos. Sanna Marin, SDP haluaa pitää kiinni tästä 0,7, eikö niin? On ehdottoman tärkeää, että me pidämme kiinni 0,7, että me laitamme meidän vanhustenhoivan kuntoon. Tämä on ensimmäinen laadullinen parannus vanhustenhoivaan Suomessa pitkään aikaan. Ja ihmettelen kyllä tätä oikeiston, erityisesti kokoomuksen kritiikkiä hoitajamitoitusta kohtaan. Kokoomus on ollut 2010-luvulla hallitusvastuussa ennen tätä hallitusta ja te ette ole laittaneet vanhushoivaa kuntoon. Tämä on laadullinen parannus ja on erittäin tärkeää, että siitä pidetään kiinni.
Jotta me saamme alalle riittävästi hoitajia, meillä pitää olla palkkaus ja työolot kunnossa. Nyt palkkauksesta on sovittu, on erittäin tärkeää, että palkat nousevat. Ja tämä hoitajamitoitus on laadullinen parannus, että on riittävästi työkavereita työvuorossa, niin että voidaan keskittyä sen työn asialliseen hoitamiseen ja pitää meidän ikäihmiset, meidän kunniakansalaista huolta. Eli jos SDP on hallitusvastuussa, niin pidätte kiinni siitä, että vuoden loppuun mennessä niin 0,7 me pidämme siitä kiinni ja me haluamme myös laittaa kotihoidon kuntoon. Me tarvitsemme myös lisää laitospaikkoja. On nähtävä se tosiasia, mikä meillä tällä hetkellä Suomessa on, että meidän kodeissamme asuu aivan liian huonokuntoisia vanhuksia. Heidän pitää päästä vahvempien palveluiden piiriin, palveluasumiseen ja myös ympärivuorokautisen hoivan paikkoja pitää lisätä. Tämä ei tule onnistumaan oikeistoajamilla miljardileikkauksilla sote-palveluista. Päinvastoin näillä leikkauksilla vain heikennetään tätä tilannetta, joka on nykyiselläänkin aivan liian heikko. Käydään nyt kun nostit tämän sanan leikkaus ja oikeisto tähän, niin nyt täytyy käydä ihan perusteellisesti tämä, koska tästä asiasta, että leikataanko vai tehostetaanko, nämä kaksi sanaa ovat nyt liikkuneet tenteissä ja julkisuudessa paljon. Petteri Orpo, mitä te olette nyt tekemässä kokoomus terveydenhuollon palveluille? Leikkaamassa, tehostamassa, mitä te teette? Hyvä, että tämä tulee nyt esille, koska me emme ole leikkaamassa sote-rahoitusta. Saatikaan, että jos on väitetty viimeksi edellispäivänä, että kokoomus olisi irtisanomassa 20 000 hoitajaa, se on valheellinen väite. Me ei olla missään sellaista esitetty, me ei olla sitä tekemässä. Suomesta puuttuu 18 000 hoitajaa, 7 000 lähihoitajaa. Töihin tarvitaan jokainen, joka pystyy on ammattitaitoinen hoitamaan meidän vanhuksia. Te olette sanoneet, että miljardin vähemmän pitäisi maksaa terveydenhuoltopalveluita. Mennään sitten siihen. Väännä rautalangasta, miten se miljardi sieltä saadaan oikein pois. Mielelläni. Kokoomus on myöskin sitoutunut siihen, että joka vuosi seuraavalla kaudella ja itse asiassa siitä eteenpäin lisätään lähes miljardi lisää rahaa sosiaali- ja terveyspalveluihin. Mutta kun ikääntymisestä johtuen ja muista syistä ja tästä uudesta hallintohimmelistä johtuen, niin ne menot kasvaa sen miljardin ylikin vuodessa. Eli silloin, kun nyt siihen käytetään 23 miljardia ja vuonna 2027 silloin 27 miljardia, niin meidän ajatus olisi, että jos tultaisiin toimeen 26 miljardilla, Petteri se Orpo, ei ole leikkaus, se on toimintojen tehostaminen. Ja mä otan sieltäkin esimerkin, koska keinoja löytyy. Ensimmäinen on se, että meillä on valtavat kustannuserot, miten eri hyvinvointialueilla, aikanaan sairaanhoitopiireissä ja kunnissa palveluja tuotetaan. Me halutaan lailla määritellä läpinäkyviksi, avoimiksi kustannukset jokaisesta operaatiosta ja siitä, miten ne tuotetaan, jotta pystytään vertailemaan. Valtiovarainministeriön arvion mukaan, jos pystytään kallein puolisko painamaan siihen keskiarvoa edes, niin sillä saataisiin jo tehostettua palveluita ja niiden tuotantoa miljardilla. Kiitos, Petteri Orpo. Näitä ja löytyy, nyt näitä Li keinoja. Andersson jo sieltä huusi, että ei pidä paikkaansa. Et usko, Petteri Orpo, miksi et? Eihän yleensä. Siksi, koska onhan tämä nyt käsittämätöntä, että kokoomus menee vaaleihin 6 miljardin menosäästöillä ja ikään kuin väittää, että tämä ei ole keneltäkään pois. Kukaan ei huomaa mitään. Kyllä suomalaiset huomasi myöskin Sipilän hallituskauden aikana, kun leikattiin 4 miljardia julkisista menoista. Jos sosiaali- ja terveydenhuollolle annetaan vähemmän rahaa kuin mitä palvelutarpeen kasvu on, siis kun palkat nousee, ihmiset ikääntyy, vuokrat nousee. Jos annetaan vähemmän rahaa kuin tämä nousu on, niin kuin kokoomus tässä esittää, niin se on leikkaus. Ja se summa, mitä kokoomus esittää sieltä säästettäväksi, vastaa 20 000 sote-ammattilaisen palkkakuluja. Sitä se käytännössä tarkoittaa. Ja kun tässä viitattiin valtiovarainministeriöön, jopa VM tässä omassa menokartoituksessaan, mikä äskettäin julkaistiin, jopa VM totesi siinä, että sosiaali- ja terveydenhuollon rahoitusta ei ole mahdollista vähentää edes osittaisella indeksijäädytyksellä ilman, että se edellyttää sitä, että päättäjät uudelleen määrittää sen, mihin palveluihin suomalaiset on oikeutettuja. Eli se tarkoittaa silloin sitä, että hyvinvointialueet eivät pysty suoriutumaan lakisääteisten palveluiden tuottamisesta. Mä en pidä siitä, että suomalaisia sumutetaan. Minusta tämä ei ole niin kuin rehellistä politiikan tekoa. Jos haluaa säästää isosti julkisista menoista, niin sitten kannattaa suoraselkäisesti puhua sen puolesta. Ja me voimme täällä sitten puhua siitä, mitä me haluamme tehdä suomalaisten perusterveydenhuollon palvelujen kuntoon laittamiseksi. Kiitos. Annika Saarikko, miten sinä kuuntelet nyt tätä? Ollaanko tässä nyt säästämässä, leikkaamassa, tehostamassa vai mitä ja mihin keskusta asettuu tässä kaikessa?
No ensinnäkin on selvää, että sosiaali- ja terveyspalveluihin tullaan joka tapauksessa käyttämään tulevaisuudessa enemmän rahaa, koska ikääntyneiden määrä kasvaa ja me olemme luvanneet pitää kaikista hyvää huolta. No sitten ensiksi tästä hoitajamitoituksesta. Minusta minä myönnän auliisti, että ei suomalainen ikäihmisten hoiva ja hoito ole mitenkään täydellistä tämän vaalikauden jälkeen. Ei tietenkään. Mutta ei kyllä ole mitään järkeä tässä poukkoilevassa linjassa, jossa kokoomus ensiksi viime vaalien alla sanoi, että ei kannata hoitajamitoitusta. Sitten kun tuli eduskuntakausi, te kannatitte ja nyt tulee linja, että emme taas kannatakaan. Onko tämä parasta mahdollista vetovoimapolitiikkaa tai pitovoimapolitiikkaa näiden alalla työskentelevien ammattilaisten näkökulmasta? Ja sitten mitä tulee tähän varsinaiseen rahoituksen kokonaisuuteen. Me kaikki hallituspuolueetkin, me olemme hyväksyneet sen, että siinä rahoitusmallissa, johon on viitattu, joka on varsin monimutkainen ja pitää monet kriteerit sisällään, on jo mukana sellainen elementti, että alueiden pitää pystyä parantamaan toimintojaan niin, että tulevaisuudessa rahaa käytettäisiin vähän vähemmän. Mutta minun ymmärryksen mukaan Petteri Orpo esittää vielä tämän päälle miljardileikkauksen. Ja tätä ei edes valtiovarainministeriön virkakunta kannata. Ja minun ymmärtääkseni se on se samainen miljardi, mitä he ovat valmiita keventämään verotusta hyväosaisilta. Ja minä asetan kysymykseni niin, että jos on vaikkapa pääkaupunkiseudulla asuva työssäkäyvä ihminen, niin haluaako hän mieluummin muutaman 10 euroa kuussa lisää rahaa tililleen veronkevennyksinä, ja se raha olisi pois vaikka hänen iäkkään omaisen hoidosta kaukana toisella puolella Suomea hoivakodissa. Minä en sellaista politiikkaa tässä ajassa kannata. Miten keskusta rahoittaisi nämä terveydenhuoltomenot, jotka eittämättä kasvavat? Siitä ei kukaan nyt täällä ole eri mieltä. Miten te rahoittaisitte Ihan sen? sillä samalla tavalla kuin kaikki meidän yhteiskuntamme keskeiset palvelut. Työnteolla. Sillä tavalla, että jokainen suomalainen työikäinen ja työkykyinen tekee tässä maassa työtä ja että yrityksillä on kannattavuutta. Ihan sillä samalla keinolla, kun me rahoitetaan peruskoulut ja kaikki tämä hyvä, joka maassamme on. Riittääkö ja siitä rahaa niin paljon, että todellakin nämä miljardikustannukset rahoitetaan? Kaikkein isoin ongelma alan ammattilaisten kanssa käydyssä keskustelussa ei sittenkään tällä hetkellä ole puhe rahasta, vaan puhe henkilöstön riittävyydestä. Se on kaikkein suurin ydin, että saammeko me hoitajia, lääkäreitä, fysioterapeutteja, sosiaalityöntekijöitä. Meillä itse asiassa on valtavasti avoimia virkoja ja paikkoja, joihin on jo rahat olemassa, mutta ei ole tekijöitä. Rahaakin isompi kysymys on nyt alan houkuttelevuus, ennen kaikkea nuorten ihmisten Terveydenhuollossa kuitenkin se yksi suurimpia menoja ovat henkilöstökulut. Riikka Purra, sinä olet ilmoittanut, että et kannata minkäännäköisiä veronkorotuksia ja rahaa pitää löytyä jostain muualta karsimalla, jos sitä tarvitaan lisää terveydenhuoltoa. Mistä karsisit sitten? Ensin tähän henkilöstömitoituksen ja siihen, miten ylipäätään tästä 0,7 on mahdollista pitää kiinni. Sekä yksityisellä puolella että julkisella puolella järjestöt ovat sanoneet, että kelpoisuusvaatimuksia pitää löysentää. Ne eivät tällä hetkellä laissa ole liian kireät, vaan laki mahdollistaa vanhustenhuollossa erilaisten ammattiryhmien käyttämisen, mutta valitettavasti viranomaistulkinta on paljon tiukempaa. Ja tämä tulee nimenomaan viestinä siitä, mitenkä näitä ihmisiä saataisiin riittämään sinne vanhusten hoitoon. Se tarkoittaa sitä, että lähihoitaja tekisi nimenomaan niitä tehtäviä, joihin hän on koulutettu. Sen sijaan jollakin muulla koulutuksella, esimerkiksi sosiaalialan tai virikeohjaaja tai jonkinlainen muu työntekijä tekisi sitten muita tehtäviä. Ja tämä itse asiassa sama ongelma koskee myös muuta terveydenhuoltoa. Jos mietitään nykypäivän lääkäreitä, niin heidän työajastaan menee hyvin suuri osa erilaiseen kirjaamiseen, sihteerin töihin, kun tietenkin heidän osaamista ja kapasiteettia pitäisi käyttää siihen diagnosointiin ja lääkkeiden määräämiseen. Tästä varmaan kaikki ovat samaa mieltä, mutta vastaan vielä siihen tosiaan, että jos ja kun terveydenhuoltoon tarvitaan lisää rahaa, isoja rahoja, mistä vaikka kaikki ovat samaa mieltä, löytää? niin kukaan ei tätä vielä esittänyt tähän toimenpiteeksi, niin nostin sen tähän esille. Sillä tavalla hoitajamitoitus voidaan pitää. Kuten Annika tässä sanoi, niin mistä soteen löydetään rahaa? Ei julkista taloutta voi katsoa niin, että otetaan tuosta ja siirretään tuonne. Me kaikki tiedetään, että meidän talous vaatii erittäin vakavia korjaustoimia tulevilla hallituskausilla. Tämä on kokonaisuus. Perussuomalaisten mielestä sosiaali- ja terveydenhuolto, kansalaisten hyvinvointi ja turvallisuus on ne valtion kaikkein tärkeimmät kohteet, joihin verorahaa löytyy rahaa, jos sitä tarvitaan lisää? Eli me leikkaisimme
toissijaisista kohteista ensimmäisenä. Tällaisessa tilanteessa, jossa meidän sote-palvelutkin ovat tässä jamassa, niin sen ei pidä antaa veronmaksajan kallisarvoisia miljardeja ulos maasta. Sen ei pidä harjoittaa sellaista maahanmuuttopolitiikkaa, joka tuo lisää kustannuksia ja painetta sinne sote-sektorille. Sen ei pidä harjoittaa sellaista ilmastoposeeraamista, joka tuo lisää kustannuksia. Tärkeimmät asiat ensin priorisoidaan ja suomalaisten terveydenhuolto ja sosiaalipalvelut ovat siellä prioriteettilistan aivan kärjessä. Kiitos. Maria Ohisalo. Vihreiden keinot siihen, että on tarpeeksi hoitajia ja tarpeeksi rahaa terveydenhuoltoon. Yksi suurimmista keinoista on totta kai koulutus. Ja tällä kaudella ollaan panostettu erittäin paljon koulutukseen. Koko ketjun ajalta itse asiassa lähtien varhaiskasvatuksesta 1 miljardi euroa ollaan laitettu lisää. Ja kyse on siitä, että ammattilaisia jatkuvasti koulutetaan lisää. Tässä mainittiin hyvin, Sari taisi mainita nämä erilaiset muuntokoulutukset ja muut, joita tullaan tarvitsemaan entistä enemmän. Sitten kyse on siitä, että myös tarvitaan kansainvälistä osaajaa tänne lisää. Heidän lupaprosessiensa pitää olla nykyistä jouhevampia. Tarveharkinnasta itse lähtisin luopumaan. Tällä hetkellä tiedetään, että se valitettavasti vaikeuttaa ihmisten töihin pääsyä. Ja kyse on siitä, että mitä nopeammin ihminen pääsee palveluiden piiriin, sitä kustannustehokkaampaa se on, sitä inhimillisempää se on, sitä kestävämpää se on kaikin tavoin. Ja näitä keinoja täytyy totta kai etsiä muualta. Tässä on mainittu myös laitospaikkojen erittäin vähäinen määrä. Niitä on pitkään valitettavasti karsittu, niitä tullaan tarvitsemaan lisää. Omaishoitajat tekevät erittäin arvokasta työtä ja heidän hyvinvointiaan, mahdollisia vapaita, näitä täytyy myös pystyä miettimään entistä enemmän, koska Suomi ikääntyy ja hoivapalvelut tulevat kuormittumaan. Vihreät ei näistä palveluista missään tapauksessa leikkaisi. Kiitos. Anna-Maija Henriksson. Mistä lisää rahaa ja hoitavia käsiä? Mistä lisää rahaa? Kasvusta. Tämä maa tarvitsee kasvua. Mutta ennen kuin menen siihen, niin täytyy vaan hyvälle kollegalle Sannalle sanoa, että RKP:han on tämmöinen Strömsö-porvarillinen puolue. Me ei kuuluta niin kuin siihen oikeistoon, joka haluaa leikata sosiaali- ja terveyspalveluista, vaan halusin vaan tehdä tämän nyt hyvin selväksi kaikille. Me näemme sen niin, että jokainen tietää, että meillä ei ole yhtään sellaista hyvinvointialuetta, jossa olisi liikaa rahaa. Samalla me myös nähdään, että meidän on panostettava yhä enemmän ennaltaehkäiseviin toimenpiteisiin. Me liikutaan liian vähän tänä päivänä. Nuoret ja lapset liikkuvat liian vähän ja myös näihin asioihin on puututtava. Sitten meidän on ymmärrettävä se, että digitalisaatio myös antaa tällä saralla meille mahdollisuuksia. Me ei varmastikaan olla vielä kehitetty kaikki niitä toimenpiteitä, mitä me pystytään kehittämään, mutta se on vienyt aikaa. Sitten olen vähänkin samaa mieltä Riikka Purran kanssa siitä, että kun puhutaan esimerkiksi tästä 0,7 hoitajamitoituksesta, niin kyllä meidän on pakko nähdä, että jokainen käsipari, jokainen ihminen, joka on siellä hoivatyössä ikäihmisten kanssa, on jotain till. Ja tässä myös hallitus on lisännyt koulutuspaikkoja, hoiva-avustajien paikkoja on lisätty valtavasti ja sitä pitää jatkaa. Sitten sanoisin näin, että tässä tilanteessa, kun meillä on tämmöinen kriisi päällä, niin on käytettävä kaikki mahdolliset palikat, mitkä meillä on. Ja siihen kuuluu myös se, että kun ihminen on mennyt eläkkeelle, mutta vielä katsoo, että no ehkä mä haluaisin kuitenkin tehdä muutaman tunnin viikossa tai muutaman päivän viikossa töitä, niin meidän verotusjärjestelmä kannustaisi tällaiseen työntekoon. Ja sitten tarvitaan ulkomaista maahanmuuttoa tänne Suomeen ja tarvitaan myös se, että meillä on hyvää johtajuutta jokaisessa hoivapaikassa. Kiitos. Sari Essayah ja sitten Harri Harkimo. Mitä hallitus voi tehdä? Siis hallitus sille, että olisi enemmän hoitajia tässä maassa, että se ala vetäisi. Sari Essayah aloittaa. No kyllähän se lähtee siitä, että pitää olla ne työolot ja palkkaus ja johtaminen kunnossa, mutta niin kuin totesin, niin se 0,7 on tärkeä juuri sen takia, että se vetovoima pysyy siellä alalla. Eli kristillisdemokraatit eivät ole olleet leikkaamassa, eivätkä ole olleet tätä hoitajamitoitusta lykkäämässä, vaan meidän mielestä hallitus on tehnyt selkeästi virheitä. Me olemme siitä lähtien, kun sote-lainsäädäntö hyväksyttiin, niin kertoneet, että tarvitaan lisää rahaa. Ja meidän vaihtoehtobudjeteissa jokaisessa oli se 0,5 miljardia lisää rahaa. Ja vasta hoitajille. sitten
Kyllä, ihan sinne hyvinvointialueelle. Vasta sitten viimeisessä lisäbudjetissa hallitus heräsi siihen, että todellakin sieltä puuttuu rahaa. Nyt on tärkeää muistaa, että tämä hallituksen sote-malli, niin siinä itsessäänhän vasta tämä kustannusten taittuminen lähtee vuonna 2030. Eli siihen asti tällä sote-mallilla ja sen rahoitusmallilla, niin joka tapauksessa kustannukset tulee koko ajan vaan kasvamaan. Ja silloin on syytä katsoa, että mikä siinä rahoitusmallissa on pielessä. Ja siinä on esimerkiksi juuri se, että se painopiste ei tällä hetkellä ole tarpeeksi paljon siellä terveyden edistämisessä, hyvinvoinnin edistämisessä. Meillä ei koskaan tule mitkään sote-rahat riittämään, jos me emme pysty panostamaan siihen puoleen, vaan aina vaan hoidetaan niitä raskaita seuraamuksia tai hoidetaan vasta siinä vaiheessa, kun henkilöllä on vakavia sairauksia. Kiitos. Sitten on vielä huomioitava se, että tässä rahoitusmallissa on elementtejä, jotka rankasevat esimerkiksi sellaisia alueita, joissa väestö vähenee ja on ikääntynyttä ja sairastaa paljon. Kiitos. Tämä on esimerkiksi Itä- ja Pohjois-Suomelle niin todellakin huono malli. Kiitos. Tätä pitää oikaista tätä rahoitusmallia. Mitä hallitus voi tehdä omilla toimilla, jotta meillä olisi enemmän hoitajia tässä maassa? Ensinnäkin, jos mennään tähän hoitajamitoitukseen, niin totta kai semmoinen hoitajamitoitus pitäisi saada, mutta meiltä puuttuu 7000 sairaanhoitajaa tällä hetkellä. Jos se tulee lakiin vuoden loppuun mennessä, me tarvitaan 10 000 lisää sairaanhoitajaa, että me pystytään täyttämään tämä 0,7. Mistä ihmeestä nämä tulee? No mistä? Voidaanhan me nyt tehdä mitä lakeja vaan ja määttää, että 0,7, mutta se menee sitten siihen, että sitten joudutaan sulkemaan semmoisia hoitokoteja, jotka ei pysty saamaan sitä 0,7. Mun mielestä sitä pitää siirtää, kunnes tiedetään, että meillä on se hoitajamäärä. Mitä päättäjät ja hallitus esimerkiksi seuraava voi tehdä, että meillä olisi enemmän niitä hoitajia? No hoitajassa siitä tulee uusi ongelma, tulee silloin, niin kuin Ruotsissa on tullut semmoinen ongelma, että kun valtion sektorilla ei makseta palkkoja kuin määrätty määrä, niin siis yksityiset on alkanut maksaa korkeampia palkkoja. Ja sitten kun yksityiseltä alkaa nyt puuttumaan Suomesta hoitajia, niin sitten ne tulee tekemään niin, että ne tulee maksaa lisää palkkaa, joka vielä imee tältä valtion sektorilta pois sen. Se, mitä mä tekisin, se tapahtuu niin. Ja se, mitä mä tekisin, niin mä maksaisin korvauksia siitä, että hoitajakoulutuksesta, että niille maksettaisiin palkkaa sinä aikana, kun ne tekee sen koulutuksen. Julkisilla varoilla? Julkisilla varoilla, koska silloin niillä olisi suurempi vetovoima sinne sairaanhoitajiin ja silloin ne haluaisi lähteä opiskelemaan sinne. Nyt ne joutuu tekee töitä siellä koko ajan, ne ei saa mitään palkkaa siitä, niin tällä tavalla me saataisiin lisää hoitajia. Sanna-Mari ja sitten sen jälkeen nykyinen rahakirstun vartija. Miltä kuulosti tämä? No, tämä kysymys, minkä toimittaja tässä hyvin esitti, oli se, että mitä hallitus voi tehdä. Ja hallitushan päättää ja eduskunta päättää resursseista, joita hyvinvointialueille annetaan. Meidän mielestämme hyvinvointialueet tulevat tarvitsemaan enemmän resursseja. SDP esitti jo viime syksynä, että 700 miljoonaa olisi tässä kohtaa pitänyt lisätä. Me saimme neuvoteltua 500 miljoonaa lisää hyvinvointialueille. Ja kyllä tätä resurssia tarvitaan myös tulevaisuudessa enemmän. Johtuen siitä, että väestö ikääntyy, palvelutarpeet kasvavat. Ja olen täysin samaa mieltä Sarin kanssa siitä, että me tarvitsemme ennaltaehkäiseviä palveluita paljon enemmän. Mutta tämäkin vaatii resursseja. Ja tällä oikeistolinjalla, kokoomuksen linjalla, jossa me nipistämme miljardin, ja tässäkin laskuopissa on jotakin pielessä, kun 6 miljardia pitäisi säästää ja koulutuksesta, että ette halua säästää, että puolustuksesta, että sisäisestä turvallisuudesta, niin kyllä ihmettelen myös sitä, että mistä nämä loput tulevat, jos miljardi lähtee kysymys sotesta. Itse asiassa oli, että mitä hallitus voi tehdä, jotta saisimme lisää hoitajia tähän maahan? No tähänkin tarvitaan resursseja. Meidän pitää lisätä koulutuspaikkoja, tätä hallitus on tehnyt. Me tarvitsemme myös lisää työperäistä maahanmuuttoa. Tästä olen jyrkästi eri mieltä perussuomalaisten kanssa. Kyllä me tarvitsemme Suomeen osaajia ulkomailta. Kansainvälistä rekrytointia hoiva-alalle, hoitoalalle ja meidän pitää huolta siitä, että työolot ovat kunnossa. Hoitajamitoitus on siitä yksi esimerkki, mutta muitakin keinoja tarvitaan. Eli työolot pitää saada kun puhut resursseista, niin pystytkö puhumaan miljoonista, miljardeista? Kuinka paljon tähän hoitaja-asiaan tarvitaan resursseja? No kun me katsomme sote-sektoria, niin se on henkilöstövaltainen ala. Kaikki rahat, kaikki resurssi, mikä sinne menee käytännössä ihmisten palkkoihin lähes tulkoon. Ja meidän mielestämme me tarvitsemme noin miljardin lisää hyvinvointialueille, jotta me voimme aidosti siirtää sitä painopistettä perusterveydenhuoltoon, perustason palveluihin, ennaltaehkäisyyn, niin että ongelmat eivät kasaudu ja kustannukset kasva, kun sitten ajaudutaan niihin erikoistason palveluihin. Eli kyllä meidän mielestämme, me sanomme ihan rehellisesti, ei näitä asioita pysty hoitamaan ilman resursseja. Ja siksi me olemme esittäneet rehellisesti, että kyllä me tarvitsemme ihmisten peruspalveluihin, sote-palveluihin lisää resursseilla, palkataan lisää ihmisiä. Kiitos. Annika Saarikko.
Hallituksen toimet, mitä hallitus voi tehdä, että on enemmän tekeviä käsiä terveydenhuollossa? No, vain lyhyt kommentti ensiksi tähän. On erittäin tietysti hienoa luvata rahaa, mutta sitten pitää käydä se keskustelu, mistä sitä rahaa sinne valtion rahakirstuun lisää tulisi. Mutta kommenttina tähän, täällä on pari hyvää nostoa, joita haluan erikseen alleviivata. Riikka Purra kävi läpi tämän meidän niin kuin valvojien käsityksen siitä, ketä lasketaan tähän 0,7. Jo pelkästään sen järkevöittäminen ja selkeyttäminen tuo pienen ratkaisun. Ikäihmisen elämässä siellä hoivakodissa, hänen elämän piirissään, oli koulutus mikä tahansa, nämä kaikki ihmiset luovat sitä turvaa ja ovat osa hoivaa. Mutta sitten tartun myös tähän Anna-Maija Henrikssonin esiin nostamaan eläkkeellä olevien tai eläkeikäisten ihmisten mahdollisuuden tulla tähän niin kuin nopeaksi tueksi. Ja minustakin se on nopein keino. Ja itse asiassa, mä muistan hyvin, viime syksynä mä olin Kajaanissa, pari ehkä 70 naisihmistä tuli jututtamaan ja he sanoivat olevansa sairaanhoitajia, jotka käyvät tekemässä keikkatyötä sairaalassa ja hyvin oman arvon tuntoisesti ja oikein totesivat, että tiedettävät, ettei sairaala tule ilman heitä toimeen. Ja siinä hetkessä, kun kuvasivat, että ainut mikä heitä harmittaa on se, että he antavat eläkkeeltä työpanostaan, haluavat tehdä sen, mutta verottaja vie valtavan määrän niin kuin siitä välistä. Niin minä en kannata ekstra miljardin leikkauksia soteen, en veronkevennysten vuoksi hyväosaisille, mutta tähän työvoimapulaan ratkaisuksi minä olisin valmis ajamaan sen, että eläkeikäinen ihminen, joka haluaa jatkaa työssä pidempään tai vastaanottaa keikkatöitä sote-alalla tai millä tahansa alalla, voisi saada silloin enemmän käteen verotuksen näkökulmasta. Mitä sanoo Li Andersson tähän veronkevennys sote-alan työntekijöille? Tai itse asiassa korostan, se oli kaikille eläkkeeltä työtä vastaanottaville, jos työkykyä ja halua ja voimia on. Joo, pitäisi toki tietää vähän enemmän, että tavallaan miten paljon ja kuinka laajasti, mutta tämä on itse asiassa asia, mistä mä olen Annikan kanssa samaa mieltä. Meillä on siis sote-sektorilla tällä hetkellä kunnon työvoimapulaa. Se on erittäin tärkeää, että myöskin eläköityneitä alan ammattilaisia haluaa esimerkiksi sijaistaa, tehdä keikkaa tai osa-aikatyötä. Sama pätee esimerkiksi varhaiskasvatukseen, jossa näillä samoilla henkilöillä on myöskin tällä hetkellä erittäin merkittävä rooli siinä, että saadaan se arki sujumaan. Joten itse olen kyllä tämän kaltaisesta esityksestä valmis keskustelemaan, en mistään yleisistä Petterin miljardin ansiotuloverokevennyksistä, jossa hyvätuloiset hyötyy. Mutta vielä siihen, mitä valtio voi tehdä ja mitä hallitus voi tehdä, niin nämä työolot, jotka tässä on nostettu esille. Pitää muistaa, että tämä 07 on työololainsäädäntöä. Sillä määritellään, kuinka paljon niin kuin työkavereita, kollegoita, hoitajilla on yhden työvuoron aikana töissä. Mä oon itse keskustellut useamman hoitajan kanssa, joka on sanonut, että se 07 on ollut sellainen päätös, joka saa heidät jäämään alalle. Ja sen sijaan, että tässä nyt keskustellaan siitä, että siitä pitäisi pakittaa tai vielä niin kuin lykätä eteenpäin, niin meidän pitäisi pystyä identifioimaan, mitä vastaavaa me voimme tehdä muualla vanhustenhuollossa. Esimerkiksi juurikin siellä kotihoidon puolella, jossa työ on muuttunut erittäin raskaaksi johtuen siitä, että meillä on liian vähän ympärivuorokautisen hoivan paikkoja, laitospaikkoja on ajettu alas ja se on myöskin muuttanut sitä kotihoidon työtä ihan toisenlaiseksi kuin mitä se on ollut aikaisemmin. Et mun mielestä sinnekin tarvitaan jonkunlainen sitova henkilöstömitoitus, jolla pyritään työoloja siellä parantamaan. Työnjako on myöskin tärkeä. Nythän on käynyt julkisella sektorilla niin, että johtuen siitä, että niin pitkään on tehostettu ja on vähennetty tukipalveluista henkilöstöä, on vähennetty hallinnollista henkilöstöä, niin nämä hallinnolliset työtehtävät tai tukipalvelutyötehtävät on siirtynyt meidän koulutettujen sote-alan ammattilaisten hoidettavaksi. Siinä ei ole mitään järkeä, että meidän terveyskeskuslääkärit käyttää työaikansa byrokratiaan tai jopa siivoaa omia työhuoneitaan, tai että koulutetut sairaanhoitajat tai lähihoitajat tekee vastaavan tyyppistä työtä siellä kotihoidon puolella. Tähän työnjakoasiaan meidän pitää pystyä puuttumaan ja myöskin palauttamaan sen tukipalvelutyön kunniaan. Tämä hallinnollinen työ kunniaan. Kiitos. Petteri Orpo. No niin. Se on jotenkin vähän huvittavaakin kuunnella, että kaikki, mikä sosiaali- ja terveyspalveluissa on, niin tuntuu olemaan kokoomuksen vika ja sitten pelotellaan, mitä kaikkia kauheuksia kokoomus on tekemässä. Siis meillä on vain yksi tavoite. Ja se on se, että meidän sosiaali- ja terveyspalvelut toimii. Se on aivan selvä, pyrimme siihen. Mutta sitten samaan aikaan, niin kun nämä kustannukset nousee, sitä rahaa ei ole loputtomasti. Ja me haluamme siis jarruttaa kustannusten nousua. Niin kuin mä sanoin aikaisemmin, 4 vuotta seuraava kausi, niin sote tarvitsee kaikissa tilanteissa lähes miljardin lisää. Siksi, että tämä nykyinen malli, niin se vaatii sen. Ja nyt muistutan ja kysyinkin hallituspuolueelta, että kun te itse kirjoititte
hallitusohjelmaan sen saman tavoitteen, mikä sote-uudistuksella on ollut alusta lähtien, että saadaan kustannussäästöjä. Nyt mihin se unohtui? Siitä ei enää puhettakaan, koska meillä ei riitä rahat yksinkertaisesti. Sotessa tavoitteet oli kustannusten säästäminen, että saadaan rahat riittämään, saadaan ihmiset jonoista hoitoon. Ja tähän hoitoasiaan ei ole yhtään lääkettä tässä. Me tehtiin hallinnon uudistus, me on rakennettu byrokratiaa ja meillä ei ole asiat tällä hetkellä hyvin. Miten te olette päästänyt tämän tähän jamaan? Se on minusta oikeutettu kysymys. Ja vielä viimeinen. Te lisäsitte, kun täällä ylpeänä kerrotte, rahaa soteen alkuvuodesta. Te teitte erikseen päätöksen, että se 350 miljoonaa, sitä ei saa käyttää palveluihin. Mikä ihmeen päätös se oli? Petteri Orpo, kun puhutaan sanalla tehostaa, niin siitä saattaa tulla vähän semmoinen mielikuva, että itse asiassa tulee sille vähälle henkilökunnalle, joka on siellä, niin tulee entistä enemmän töitä ja painetta. Ei missään. Onko tässä semmoinen riski, että itse asiassa se terveydenhuolto kärsii entistä enemmän? Ei, koska niin kuin mä kerroin aikaisemmin, niin meiltä löytyy nyt jo loistavia käytänteitä, miten asioita hoidetaan paremmin, modernisti, uudella tavalla. Meillä on liian suuria eroja sairaaloiden, terveyskeskusten välillä tai sosiaalipalvelujen piirissä. Kun haettaisiin sieltä ne parhaat tavat, parhaat käytännöt, miten johdetaan, miten henkilöstöä motivoidaan, miten heitä koulutetaan, sitoutetaan. Eli saadaan asiat hoitumaan paremmin. Niissä on valtavat kustannuserot ja siksi puhuin siitä, että pitäisi lailla määrätä avaamaan kustannukset ja myöskin nämä parhaat tavat. Viedään ne jokaiselle hyvinvointialueelle, tehdään asioita paremmin. Kukaan ei varmaan usko, että tällä hetkellä joka paikassa kaikki toimii erinomaisesti. Nyt tämä on kuultu monta kertaa ja nyt koska se on kuultu monta kertaa, niin Maria Ohisalo varmasti osaa tähän myös vastata, että miltä tämä kuulostaa nyt sitten tämä tehostamislääke. No mä en itse puhuisi tehostamisesta siinä, että me hyödynnetään vaikkapa tutkittua tietoa entistä paremmin siellä hyvinvointialueiden arjessa. Katsotaan aidosti, että me tiedetään kyllä siinä, Petterillä on niin kuin joku clue kyllä siinä, että on tiettyjä toimintamalleja. Sanotaan nyt vaikka Imatran hyvinvointineuvola-malli, jolla on itse asiassa pystytty ehkäisemään lastensuojelun kustannusten syntyä myöhemmässä vaiheessa. Eli painopiste on alussa, siellä hyvin ennaltaehkäisevästi otetaan koppi sellaisista perheistä, joista tiedetään, että siellä on ongelmia. Itse asiassa tässä keskustelussa on unohtunut täysin se puoli, että tämän uudistuksen iso idea on se, että tässä tuodaan sosiaali- ja terveydenhuollon palvelut yhteen. Nämä molemmat kulkevat usein ihmisten elämässä käsikkäin ja sieltä niitä nopeampia hoitopolkuja ja muita löytyy, kun ammattilaiset myös keskustelevat paremmin yhdessä. Tuleeko sieltä raasti sanottuna myös kustannussäästöjä? Jos tutkimustietoa hyödynnetään, ja tämä on vihreiden näkökulma, että aina poliittinen päätöksenteko pitäisi perustua tutkittuun tietoon, niin sieltä voi parhaimmillaan tulla kyllä euroja, jotka voidaan käyttää laadun parantamiseen toisaalla, mutta en missään tapauksessa itse katso, että sote-palveluista voisi lähteä leikkaamaan. En ylipäätään näitä pienituloisimmilta ihmisiltä pitäisi leikata tällaisessa tilanteessa erityisesti, eikä muutoinkaan. Me puhutaan näiden palveluiden yhteydessä nimenomaan niistä ihmisistä, jotka eivät pääse työterveyshuollon piiriin, jotka ovat jonottaneet pitkään, joiden ongelmat ovat erittäin kasautuneita. Ja kuten sanoin, usein siellä on sekä sosiaali- että terveydenhuollon puolen ongelmia. Kiitos. Tässä on muutamassa puheenvuorossa jo kannettu huolta siitä, että saako sitä yhtä hyvää terveydenhuoltoa joka puolella Suomea? Vai onko tämä epätasaista edelleen? Sotenhan piti tätä ratkaista. Toki vasta vähän aikaa on menty nyt tätä uutta järjestelmää, mutta otetaan yksi käsiäänestys tässä nyt ja käsi ylös, jos olet sitä mieltä, että Suomessa saa paikasta riippumatta yhtä hyvää terveydenhuoltoa. Ketkä on sitä mieltä, että riippumatta missä asuu, niin terveydenhuolto on yhtä hyvä? Kukaan ei ole sitä mieltä. No tämä on aivan yhtä huolestuttavaa kuin se alun, että kukaan ei ole sitä mieltä, että meillä on hyvä ja toimiva terveydenhuoltojärjestelmä. Miksi ei saa Anna-Maija Henriksson? No, sen verran minulla on itselläni kokemusta, että pienemmällä paikkakunnalla nämä palvelut toimivat jopa ehkä paremmin kuin esimerkiksi täällä pääkaupunkiseudulla, jossa on valtava hoitajapula ja esimerkiksi myös palvelut ruotsiksi ei toimi täällä paikkakunnalla, siis Helsingin seudulla, ollenkaan niin hyvin kuin monella muulla kaksikielisellä paikkakunnalla. Tämä on suuri ongelma ja keskeinen ongelma tässä on juuri tämä hoitajapula. Me ei saada riittävästi hoitajia, me ei saada riittävästi kielitaitoista väkeä palkattua. Ja sen takia niin ihmettelen sitä, kun Petteri tässä aikaisemmin sanoi, että näitä alueita on liikaa. Mehän vähennettiin nyt, mä ymmärsin näin,
Että jos olen ymmärtänyt väärin, niin hyvä. Koska mä näen sen niin, että se, että meillä on Itä-Uusimaa ja Länsi-Uusimaa... Ihanaa, meillä on myös ajatusten lukijoita täällä. No niin, mutta Anna-Maja Henriksson mutta joka tapauksessa se, että me esimerkiksi ei lähdetty siihen, että Uusimaa olisi yksi ja ainoa alue, vaan meillä on 4 eri aluetta Uudellamaalla. Se on ollut kuitenkin pelastus sille, että me ei jouduttu ihan niin kuin oikeaan niin kuin suureen kriisiin. Mutta edelleen meillä on kriisejä. Eli viesti on se, että minun mielestäni tässä ei saavuteta parempaa tulosta edelleen vähentämällä näiden alueiden määrää, vaan päinvastoin pitää nyt panostaa siihen, että me saadaan yhdessä tämä hoitajapula ratkaistua. Kiitos. Ja tässä, Riikka Purra, me tarvitaan myös sitä ulkomaalaista työvoimaa. Kiitos. Suomeen. Ja suoraan pallo menikin Riikka Purralle. Hyvinvointialueita on siis 21 ja sinäkään et nostanut kättä, kun kysyi, että saako yhtä hyvää hoitoa joka puolella Suomea. Mitä tälle asialle pitää tehdä? Ongelmat ovat aika erilaisia eri puolilla. Tiedän useita kaupunkilaisia, jotka hoidattavat itsensä vaikkapa mökkipaikkakunnalla juuri siksi, että siellä on helpompi saada aika. Toisaalta kaupungeissa vaikkapa päivystyksen ongelmat, mielenterveyspalveluihin pääsy on hyvin vaikea. Mutta haluan puuttua tähän keskusteluun, jota tässä edellä monen puheenvuoron verran käytiin. Se, että ei halua esittää soteen leikkauksia, niin se ei tarkoita sitä, etteikö siellä prosesseissa ja johtamisessa ja monessa muussa olisi mahdollista tehdä aina paremmin. Siellä on hallinnollista ja poliittista byrokratiaa, on erilaisia hyvin raskaita prosesseja. Jos yhden esimerkin nostan, vaikkapa kuntoutuslähete, johon vaaditaan 4 ihmistä. 1 tekee arvion, toinen kirjoittaa lähetteen, 3 tarkastaa sen, 4 tekee päätöksen. Tässä varmasti olisi mahdollisuus vähentää tätä ihmismäärää esimerkiksi 2. Vastaavasti poliittista byrokratiaa tässä uudessa hallintomallissa varmasti on. Mutta mitä tulee sitten näihin ulkomaalaisiin ja ajatukseen, että työperäisellä maahanmuutolla voidaan tätä ongelmaa korjata. Haluan nostaa esille sen, mitä hoitajajärjestöt ovat itse kertoneet asiantuntijalausunnoissaan sosiaali- ja terveysvaliokunnalle. Ovat sanoneet, että se, että ihmisiä, joilla kielitaito ei riitä, tuodaan sinne hoitolaitoksiin, se on jopa lisäkuormitustekijä näille työssä oleville hoitajille, joiden aika menee siihen ohjaamiseen. Kyse ei ole siitä, heillä saattaa olla ammattitaito, mutta kielitaitoa vaaditaan, se on tiimityötä, kyse on kommunikaatiosta. Vastaavasti esimerkiksi Super on kertonut, että aloituspaikkojen lisääminen, vaikka paljonkin, niin se ei ole itsessään riittävä keino, koska keskeytysprosentti on niin kovin korkea. Nyt tuli jo 3 asiaa, kun kysyttiin siitä, että saako yhtä hyvää hoitoa joka puolella Suomea. Ja pysyn nyt tässä kysymyksessä vielä. Sari Essayah, et sinäkään nostanut kättä. Mitä tälle asialle pitää tehdä, jotta hyvää hoitoa saa joka puolella Suomea? No tämä rahoitusmallihan tulee entisestään pahentamaan sitä, niin kuin tuossa edellisessä puheenvuorossani sanoin, että tämähän rankaisee siitä, että jos on vähäväkinen alue, eli josta väestö vähenee ja on kuitenkin sairastavuutta ja korkea ikääntyvyys, niin tämähän nimenomaisesti niin kuin aiheuttaa kurjistuvan kierteen. Sitten täytyy muistaa, että tästä hallituksen mallista, tästähän puuttuu palkkaharmonisaatiorahat, tästä puuttuu ICT-rahat, tästä puuttuu jopa ne yliopistollisten sairaaloiden rahat, jotka nyt sitten korjattiin erillisellä lainsäädännöllä. Suurista summista puhutaan kaiken kaikkiaan mielestäsi? Puhutaan siis 100 miljoonista. Palkkaharmonisaatiossahan on käyty näitä keskusteluja, että onko jopa 500 miljardia tai kenties jopa enemmän. Eli kyllähän tämä malli on erittäin valuvikainen. Ja jos sitä rahoitusmallia ei lähdetä korjaamaan, niin meillä nämä alueiden eriytyminen, niin se vain kiihtyy. Ja valitettavasti rahat ei tule tällä mallilla millään tavalla riittämään siihen. Meillä ei voi olla 20 yhtä elinvoimasta aluetta, koska kaikki nämä alueet ovat lähteneet jo nytten takamatkalta. Eli jokainen tekee tällä hetkellä alijäämäistä tulosta. Jos rahoitusmallia ei muuteta, niin näistä suurin osa on elinkelvottomia muutaman vuoden päästä. Annika Saarikko, tämä on tärkeä asia huomioida, että meidän täytyy tämä rahoitusmalli muuttaa, jotta nämä alueet pystyvät olemaan elinvoimaisia tulevaisuudessa. Annika Saarikko, sanoit, että ei pidä paikkaansa, mutta et myöskään nostanut kättä, kun kysyin, että saako sitä hyvää hoitoa joka puolella. Mikä ei nyt pitänyt paikkaansa? Ei pidä paikkaansa se, etteikö tämä rahoitusmalli
huomioisi sitä, että meillä on alueita, jossa sairastavuus ja ikääntyvyys on suurempaa kuin toisaalla. Ja tämä malli nimenomaan ottaa sen huomioon. Ja musta on tosi tärkeää, että tähän keskusteluun niin kuin kuitenkin vielä palautettaisiin se, että kun tässä puhutaan, mä oon pikkusen nyt, niin kuin, en ole enää ollenkaan varma, että haluttiinko sitä rahaa enemmän vai vähemmän. Joka tapauksessa sitä tullaan tarvitsemaan paljon näihin palveluihin. Mutta että kun Petteri Orpo sanoi jossain kohti, että tämän uudistuksen tarkoitus oli saada rahaa säästettyä. Ei. Tämän uudistuksen tarkoitus oli saada peruspalvelut ihmisten kotien lähellä toimimaan paremmin. Se oli tämän uudistuksen tarkoitus. Samoin se, että juuri niin kuin Sari kuvaili alueiden välisiä eroja, että ihmisen asuinpaikka ja lompakon paksuus ei määrittäisi niin paljon sitä, minkälaista hoivaa Mutta he eikö saavat. Annika Saarikko kyllä tässä sote-saagassa, jota on tehty aika monen hallituksen aikana, myös kyllä ole ollut tavoitteena se, että sitä rahaa säästyy? Kyllä, mutta minusta on kuvaavaa, että jos ensimmäisenä näkee tämän sosiaali- ja terveydenhuollon vain niin kuin sitä kautta, että mitä rahaa sieltä voidaan ottaa pois, niin halusin muistuttaa, että tällä uudistuksella oli myös muita tarkoituksia. Ja alleviivaan uudestaan, että kyllä aivan hallitusohjelman mukaisesti tähän uuteen sosiaali- ja terveyspalveluihin, paitsi että se painottaa lähipalveluiden merkitystä, se pitää sisällään jo kannusteen kullekin näistä alueista tehdä asioita järkevämmin ja tuottavammin. Mutta ja mitä pitää tehdä, jotta kaikki saavat niitä tasavertaisia, hyviä palveluja joka puolella Suomea? Tämä on keskustalle varmasti erityisen tärkeä. Niin on, ja hyvä, että huomaat sen. Lähipalvelut on meille tärkeä asia. Sote-asema joka kunnassa, ja siitä haluan pitää kiinni. Ja miten siihen nyt päästään? Juuri sillä, mistä tämä koko keskustelu alkoi. Että kaikki nämä rahat kuuluvat nyt samaan pottiin alueilla, joista minulle sopii oikein hyvin, että tämä nykyinen määrä säilyy, kaikille ilmeisesti ei. Ja se idea on se, että toisin kuin ennen, kun erikoissairaanhoito kasvatti jatkuvasti omaa kustannustaan, se oli pois peruspalveluista. Nyt uudet aluevaltuutetut voivat päästä harkitsemaan sosiaalipuolta, perusterveydenhuoltoa ja erikoissairaanhoitoa, sitä ihmisen hoitoa ja hoidon polkua ensimmäistä kertaa aitona kokonaisuutena. Ja siitä syntyy mahdollisuus panostaa lähipalveluihin ja siitä syntyy mahdollisuus saada rahat riittämään. Sanna-Mari, vielä yksinkertaistettuna se, miten pidetään huolta siitä, että jokainen suomalainen Suomessa asuva saa yhtä hyvää hoitoa, riippumatta missä hän asuu. Pidetään kiinni tämän hallituksen säätämästä hoitotakuusta ja resurssoidaan alueita riittävästi. Me olemme säätäneet hoitotakuusta niin, että tulevaisuudessa 7 vuorokauden sisään jokainen saa sen palvelun ja avun, jonka tarvitsee. Tästä pitää pitää kiinni. Itse olen hyvin huolissani siitä, jos tuleva hallituksen väri on sinimusta, niin päinvastoin näitä resursseja tullaan vähentämään. Tästä uudistuksesta tullaan luopumaan tai sitä tullaan lykkäämään, jolloin hoito ei tule paranemaan. Meidän pitää lähettää nyt meidän nuorille ihmisille viesti kaikkialla Suomessa, että kannattaa lähteä opiskelemaan hoitoalaa. Me yhdessä, kaikki puolueet, olisimme sillä kannalla, että me haluamme pitää meidän ikäihmistä huolta, me halutaan pitää huolta siitä, että ihmiset pääsevät ajoissa perusterveydenhuollon piiriin. Me tulemme osoittamaan ne riittävät resurssit, me tulemme parantamaan työoloja ja me tulemme varmistamaan sen, että tulevaisuudessa sote-alalla työskentelevät ihmiset voivat tehdä sitä omaa ammattityötänsä sillä kunnialla, mitä he omassa työssänsä pystyvät osoittamaan. Ja tämä vaatii resursseja. Se vaatii myös näitä lainsäädäntöuudistuksia, joita on tehty. Ja nyt pitää varmistaa, että nämä uudistukset myös jalkautuvat ja käytännössä toteutetaan. Ei tarvita tällaista poukkoilevaa politiikkaa, jossa nipistetään sote-palveluista, kun meidän pitää ennen muuta varmistaa se, että hoitoon pääsee ajoissa, että se resurssi löytyy, Kiitos, että työntekijöitä on. Niin, tällä sosialismilla ei saada tätä hoidettua. Se on ihan varma asia, että me tarvitaan yksityinen sektori mukaan. Mä annan esimerkin. Esimerkiksi Suomessa vuonna 2021 oli 18 miljoonaa sairaanhoitopoissaolopäiviä. Jos siitä lasketaan esimerkiksi, että saisi 10% pois, niin se säästäisi satoja miljoonia. Eli jos ihmiset pääsisivät nopeammin hoitoon. HUSilla on tällä hetkellä leikkausjonossa näistä lonkkaleikkauksista yli 1000 ihmistä. Tämmöinen yhden ihmisen lonkkaleikkaus maksaa 15 000 yksityisellä. Mutta ne on ollut vuoden siellä jonossa jo. Ne on kärsinyt vuoden siellä jonoissa. Ne ei ole saanut sitä hoitoa. Ja EK:n laskujen mukaan tämmöinen yksi ihminen maksaa 130 000 euroa vuodessa. Miksi me ei voida silloin ottaa yksityistä mukaan tähän, panna se lonkkaleikkaus sille yksityiselle, koko yhteiskunta säästää siinä rahaa. Mutta nyt härkäpäisesti pidetään kiinni siitä vaan, että kaikki pitää hoitaa tällä sosialistisella systeemillä, että yksityinen pitää saada mukaan. Se on ainoa tapa, millä me saa. Meidän Meidän on pakko saada
yksityinen mukaan. Sillä se on ainoa. Tekijöitä ei riitä, vaikka on palveluseteleitä juuri näihin lonkkaleikkauksiin. Pulinat hetkeksi pois ja otetaan taas käsiäänestys. Kuinka moni teistä olisi valmis käyttämään yksityisiä keinona siihen, että enemmän ihmisiä saadaan hoidettua? Kaikki muut paitsi Li Andersson. Miksi et halua yhtään yksityisiä mukaan tähän projektiin? Mun kanta ei ole kategorinen. Eli jos me nyt puhutaan näistä lonkkaleikkauksista esimerkiksi, niin tälläkin hetkellä hyvinvointialueet käyttävät yksityisiä palveluntuottajia juuri tämän kaltaisissa toimenpiteissä. Siis jossa on niin kuin yksi selkeä toimenpide, mitä suoritetaan, siihen tämä yksityisen palvelutuotannon hyödyntäminen sopii hyvin. Jos puhutaan perusterveydenhuollosta, siis se palvelu, mitä esimerkiksi terveyskeskuksissa tarjotaan, niin siinä mun mielestä se kaikista oleellisin asia on se, että me keskitetään resurssit nimenomaan tämän perusterveydenhuollon vahvistamiseen, koska usein ne ihmiset, jotka käyttää niitä palveluita, ne hyötyy pysyvästä hoitosuhteesta. Puhutaan niin kuin monisairaisista ihmisistä, jotka tulee niin kuin useampaan otteeseen terveyskeskukseen, josta on hyötyä siitä, että on esimerkiksi sama lääkäri. Tämän hoitotakuun jälkeen mun mielestä se seuraava asia, mihin pitäisi keskittyä, on tämä oma lääkäri, oma hoitaja, oma tiimimalli ja sen vahvistamiseen. Eli perusterveydenhuollossa, jos aletaan niin kuin laajamittaisesti käyttämään palveluseteleitä, niin se helposti vaan hajauttaa sitä hoitoa, aiheuttaa lisäkustannuksia, kun kyse on potilaista, jotka hyötyisivät siitä, että he saavat toimivan, pysyvän hoitosuhteen sinne omaan terveyskeskukseen. Eli tässäkin on kyse siitä, miten asioita hoidetaan, miten yksityisiä käytetään. Sanna Marin, sinä viittasit, olisit valmis ottamaan myös yksityiset enemmän tässä mukaan, mutta tätä vaihtoehtoa ei kyllä kauheasti ole tuotu nyt esiin tässä sote-ratkaisussa. Sitä yritettiin Sipilän hallituksen aikana, että oli valinnanvapautta, mutta nyt se ei ollut mukana tässä ratkaisussa. Eli kuinka paljon olisit valmis ottamaan yksityisiä mukaan terveystalkoisiin? Siis meillähän julkinen järjestää ja sitten meillä on erilaisia palveluntuottajia. On julkisia palveluntuottajia, on järjestöjä, on yksityisiä. Näin on ollut pitkään ja tämä malli on sellainen, mitä me voimme tulevaisuudessakin kehittää. Ei ongelma ole se, että yksityiset toimijat ovat myös palveluntuottajia. Tässä edellisessä mallissa ongelma olisi ollut se, että tämä järjestämis- ja tuottamiskokonaisuus olisi hämärtynyt. Ja siitä olen ihan samaa mieltä, että meidän pitää saada tämä perustasokunta ja meidän pitää vahvistaa meidän julkisia palveluita. Me emme tule saamaan tätä isoa järjestelmää kuntoon sillä, että me hajautamme liikaa resursseja, vaan nimenomaan tarvitaan vahvaa julkista sektoria, julkista palvelutuotantoa, mutta myös yksityiseltä voidaan totta kai ostaa sitten näitä erityisiä palveluita, kun niitä tarvitaan. Ja esimerkiksi, kun me tiedetään, että koronan jälkeen meillä on paljon hoitojonoja purettavana, niin tässä ilman muuta yksityiset, esimerkiksi palvelusetelein, voivat tulla aluksi. Tämä Kela-korvaus ei ole tähän mikään ratkaisu, vaan se, että esimerkiksi palveluseteleiden kautta myös yksityiseltä ostetaan riittävästi palvelua, niin että hoitojonot voidaan purkaa. Ja sitten siellä hyvinvointialueilla päästään keskittymään myös käytännön työntekoon. Olin juurikin tulossa tähän, että SDP:lle ei kuitenkaan merkitse se, että otetaan yksityisiä mukaan tai he ovat mukana talkoissa sitä, että voitaisiin käyttää julkista rahaa siihen, että ihmiset voisivat mennä yksityiselle. Eli siis juurikin näitä Kela-korvauksia ja palveluseteleitä. Sitähän nämä palvelusetelit tarkoittavat. Eli se järjestäjä, eli hyvinvointialue ostaa myös yksityiseltä sektorilta näitä palveluita, tai ihminen voi käyttää niitä yksityisiä palveluita. Ei nosteta uudestaan. No, Kela-korvaukset ovat jo tällä hetkellä niin pieniä, että ne eivät auta tähän kysymykseen laisinkaan. Sen takia on järkevämpi ottaa se resurssi ja käyttää se resurssi vahvistaakseen tätä meidän perusterveydenhuoltoa. Eli käytetään rahaa siellä, missä se on järkevää. Tämä Kela-korvausjärjestelmä, sitähän on purettu jo pitkä aika usean hallituksen aikana, koska se ei ole toiminut, se ei ole tähän itse ongelmaan ollut mikään ratkaisu. Kiitos. Kaikki viittasivat, että otetaanko yksityisiä mukaan, mutta teillä lienee aika eri käsitykset siitä, että mitä se tarkoittaa. Riikka Purra, yksityiset mukaan terveydenhuollon talkoisiin, mitä se tarkoittaa perussuomalaisille? Totta kai. Ei kategorisesti missään nimessä suljeta yksityisiä pois. Niitä tarvitaan ja erityisesti purkamaan näitä hoitojonoja. Mutta samaan aikaan on ihan selvää, että yksityiset ja ostopalvelut ei sovi kaikkeen, kuten Li Andersson hyvin totesi. Esimerkiksi silloin, jos erikoissairaanhoidon ja perusterveydenhuollon kannustimet on pielessä niin, että toinen jättää vaikeasti hoidettavat toisen riesaksi. Tällaistakin saattaa syntyä. Tai sitten mikäli tämä esimerkiksi palvelusetelin arvo ei ole riittävä ja siihen ei ole kaikilla sitten sitä mahdollisuutta hyödyntää. Mutta oleellista on se, mitä Jalliskin täällä puhui siitä, että minkälaiset kustannukset siinä on, että ihmiset eivät saa hoitoa. Oli sitten lonkkaleikkaus tai työikäisen vaikka tyrä.
Tyräpotilas joutuu tällä hetkellä pääkaupunkiseudulla odottamaan tyräleikkausta valtavan pitkään. Ja hän olisi siis muuten työssä, mutta hän on sairaslomalla. Ja tämä tietenkin kärjistää ongelmia, työvoimapulaa ja niin edelleen. Ja on suuri tragedia tietenkin yksilölle. Mutta samaan aikaan haluaisin vielä palata tähän, kun huusin äsken pääministerille, että kamalaa populismia. Hän on ollut vastuussa ja tämä hallitus on ollut vastuussa tästä sote-järjestelmästä 4 vuotta. Ja tämä tilanne on tällainen. Hoitajamitoitus, hoitotakuu, hyvinvointialueuudistus. Kaikissa on valtavia ongelmia. Ja sitten hän käyttää täällä tällaisen puheenvuoron, jossa hän kertoo, että lisää resursseja, lisää parempia palveluita. Mutta häneltä ei kysytä esimerkiksi, että mistä rahat näihin kaikkiin otetaan. Mielestäni se on hieman kummallista. Te olette kuitenkin vastuussa tästä tilanteesta. Kiitos kun kysyit. Kiitos kysymästä ja Sanna Marin, mistä rahat nyt sitten? No minusta olisi myös ihan reilua, että kokoomus ja perussuomalaiset kertoisivat, miten he aikovat kaikki nämä asiat saada kuntoon sillä, että leikataan lisää sieltä sote-sektorilta. Siitähän oikeisto täällä esittää. No sillä se ei ainakaan tule kuntoon. Käsittääkseni mutta kyllä kokoomus on aika monta kertaa tänään kertonut näitä omia Käytännössähän nämä tarkoittavat leikkauksia, vaikka niistä puhutaan tehostamisena. Mutta nyt SDP:n keinot. Tällä hallituskaudella tässä rivissä helposti unohtuu, että minkälaisia vuosia on eletty. Me olemme kokeneet globaalin pandemian, me olemme olleet keskellä valtavaa terveyskriisiä viime vuodet ja siitä huolimatta tämä hallitus on ollut se hallitus, joka on vihdoin ja viime hetkellä saanut toteutettua sosiaali- ja terveydenhuollon reformin, joka olisi pitänyt tehdä aikoja sitten. Tämä hallitus ei kuitenkaan tyytynyt vain siihen, vaan me olemme säätäneet todella hoitotakuun, hoitajamitoituksen, tehneet laadullisia parannuksia meidän sosiaali- ja terveydenhuoltoon, mitä edelliset hallitukset eivät ole tehneet. Kysymys oli, että mistä ne rahat, jos te haluatte lisää rahaa terveydenhuoltoon, niin mistä ne rahat otetaan? Me olemme esittäneet oman talousvaihtoehtomme. Se lähtee hyvin erilaisesta asetelmasta kuin oikealla olevilla puolueilla. Me haluamme lisää talouskasvua, vahvempaa työllisyyttä. Meidän pitää kulkea kohti 80% työllisyysastetta. Tällä hallituskaudella me saavutimme 75% tavoitteen ja nyt meidän pitää nostaa kunnianhimon tasoa ja saavuttaa 80% työllisyysaste. Ja jos se ei nouse sinne, niin mistä se raha sitten otetaan? Sen lisäksi me olemme esittäneet myös tulosopeutusta sitä, että me keräämme valtiolle enemmän rahoitusta oikeudenmukaisista kohteista. Esimerkiksi tilkitsemällä verotuksen porsaanreikiä, aukkoja, puuttumalla aggressiiviseen verosuunnitteluun. Anna 3 esimerkkiä. Vaikkapa lähdevero institutionaalisille sijoittajille, jotka tällä hetkellä saavat sijoitustuottonsa verotta. Arvonnousuvero, jotta voidaan verottaa sitä arvoa, mikä Suomessa on syntynyt, ei kierretä tätä verotusta ulkomaille. Ja 3. puututaan listaamattomien yhtiöiden osinkoverotuksen ongelmiin. Tästä, mitä kerrot, paljonko siitä kertyy rahaa lisää siitä kertyy satoja miljoonia lisää veroeuroja valtion kassaan. Minkälaisella aikajanalla? No heti, kun nämä verot toivottavasti saadaan säädettyä. Puhutaanko nyt vuodesta, vuosista, 10 vuodesta? Mistä me puhumme? Puhumme yhdestä hallituskaudesta. Jos hallitus pääsee aloittamaan työnsä, sanotaan vaikkapa tuossa touko-kesäkuussa, niin on mahdollista tämän vuoden puolella viedä eduskuntaan nämä veroesitykset, jolloin ensi vuoden puolella me pääsisimme näitä veroeuroja käyttämään vaikkapa näihin tuiki tärkeisiin peruspalveluihin. Kiitos. Ja nyt me emme mene tämän enempää yleisiin talouskeinoihin, koska se on itse asiassa toisen vaalitentin aihe. Yksi kysymys vielä tulee tähän terveydenhuoltoon liittyen. Nimittäin toinen puoli kolikosta on se, että vaikka me puhumme siitä, että riittävätkö meidän rahat, niin tosiasiahan on se, että Suomessa käytetään bruttokansantuotteeseen verrattuna niin aika vähän, tai no ei nyt vähän, mutta sanotaanko OECD-maihin verrattuna vähän terveydenhuoltoon. 9,5% bruttokansantuotteesta ja esimerkiksi muissa Pohjoismaissa se on jopa 11,5%. Pitäisikö meidän itse asiassa lisätä, ihan kategorisesti lisätä budjetissa rahaa terveydenhuoltoon? Petteri Orpo. Nyt ollaan muuten todella tärkeän kysymyksen äärellä, koska jos me jatketaan sitä vertailua, niin muissa Pohjoismaissa käytetään vastaavasti tulonsiirtoihin vähemmän kuin Suomessa. Eli meillä niin kuin hyvinvointiyhteiskunnan iso rahoitus suuntautuu muita Pohjoismaita enemmän tulonsiirtoihin ja vähemmän palveluihin. Ja siksi meidän politiikkaamme lähtee koko ajan siitä, että meidän pitäisi saada työikäinen ja työkykyinen väestö töihin. Ja jos he ovat töissä,
on vähemmän kustannuksia työttömyydestä, tarvitaan vähemmän tulonsiirtoja ja silloin meillä on varaa pitää paremmin huolta palveluista, kun meillä on työtä ja verotuloja. Eli Siis olisiko kokoomus Kyllä, me halutaan valmis tehdä... pistää budjettiin ihan suoraan vuosittain lisää rahaa Tämä terveydenhuoltoon? on ainoa tapa kestävällä tavalla huolehtia Suomen hyvinvoinnista, suomalaisten hyvinvointipalveluista, että meillä on korkea työllisyys, jotta meillä on varaa rahoittaa ne palvelut, pitää huolta heikommista. Jokainen pääsee tasavertaisiin hyviin palveluihin ja siihen tarvitaan sitä talouskasvua. Ja sen verran kyllä kommentoin, että SDP-puheenjohtajalla ei ollut ainuttakaan kasvua tuovaa toimea. He rahoittaa kaiken kasvulla, ei ainuttakaan. Sen sijaan veronkorotuksia yrityksille ja tähän palaamme seuraavassa kasvulle. tentissä enemmän. Mutta Sari Essayah, 9,5% BKT:stä menee tällä hetkellä meidän terveydenhuoltoon. Mikä sen pitäisi olla? No se on oikeastaan aika hyvä, koska jos ajatellaan, että tähän mennessä meillä on nimenomaisesti se perustunut yksityisen ja julkisen hyvään yhteistyöhön. Mutta tätähän tämä hallitus nimenomaisesti on romuttamassa. Eli se, että meillä on tehokkaasti pystytty hyödyntämään myöskin yksityistä puolta. Tämä hallitus lähti purkamaan nämä Kela-korvaukset sen takia, että haluttiin tämä hoitajamitoitus voimaan aprillipäivänä. Sitten todettiin, että ei tule sitä hoitajamitoitusta, mutta Kela-korvaukset oltiin keretty jo poistaa. Ja nyt jos ajatellaan, että meillä on paljon sellaisia, esimerkiksi vaikkapa silmäsairaudet tai suun terveydenhoito, gynekologia, joita ei edes julkiselta puolelta yleensä ole saatavilla. Ja tämä hallitus on nimenomaisesti pieniä ja keskituloisilta vienyt sen mahdollisuuden siitä, että me voitaisiin käyttää tehokkaasti näitä yksityisiä ja julkisia palveluita rinnan. Plus lisäksi tässä sote-mallissa niin on valitettavasti lähdetty viemään monia sellaisia terveydenhuollon tukipalveluita näihin in-house-yhtiöihin, jotka ovat julkisesti omistettuja, jotka ovat aiheuttaneet sen, että ne vääristävät kilpailua ja ovat tosiaankin johtaneet hillittömään isoin tällaisiin massahankintoihin, jossa voi sanoa, että esimerkiksi paikallisuus, pienet yritykset jäävät aivan syrjään. Ja tämä on niin kuin tämän hallituksen tulosta. Mä pelkään, että meillä tulevaisuudessa nämä OECD:nkin mittauksissa olevat hyvät, tehokkaat luvut, niin nämä heikkenevät. Mutta tällä hetkellä olet siis sitä mieltä, että tuo 9,5% bruttokansantuotteesta riittää terveydenhuoltomenoihin? No, jos me pystyisimme käyttämään, niin kuin tähän saakka on pystytty käyttämään tehokkaasti yksityistä ja julkista, mutta tämä hallitus on lähtenyt viemään tätä mallia siihen suuntaan, että yksityiset jäävät aivan syrjään. Mikä tämän osuuden pitäisi olla bruttokansantuotteesta? Sen pitää olla sen kokoinen, että aivan jokainen ihminen pääsee sinne hyvään hoivaan. En ota siihen tarkalleen tässä kantaa, koska tämä malli todellakin on hyvin uusi. On selvää, että tässä rahoitusmallissa tulee korjaustarpeita vielä tulevaisuudessa. Tässä ei ole aiemmin mainittu sitä, että erityisesti isoilla kaupungeilla, kaupunkiseuduilla on aivan omanlaisiaan tarpeita myös, joita pitää myös katsoa siellä mallissa entistä tarkemmin jatkossa. Otan hyvin konkreettisen esimerkin siitä, että miten meillä järjestelmässä on mennyt pieleen asioita vuosien varrella. Se, että me ollaan paikoin sanottu, että tehostetaan ja etsitään niitä säästöjä ja sitten niitä on etsitty vääristä paikoista. Konkreettinen esimerkki vaikkapa synnytyssairaaloiden alasajaminen. Itse poistaisin tämän 1000 synnytyksen rajan, jolloin me tiedetään, että Rovaniemeltä Lappeenrantaan synnytykset voisi jatkua näissä sairaaloissa. Uudenmaan kokoinen alue tarvitsisi 1 synnytyssairaalan verran lisäpaikkoja, jotta ihmisille ei tule, tästähän muodostuu meille väestöpoliittinen ongelma, kun ihmiset käytännössä jo pelkäävät uusien lapsien hankkimista tai lasten hankkimista ylipäätään. Ei päästä hoitoon tarpeeksi nopeasti, kun ongelmia tulee. Synnytysketjuissakin on ongelmia. Eli lähtökohtaisesti enemmän rahaa terveydenhuoltoon, ei Näin, vaan pisteomaisesti silloin, kun sote-menot ja sen niitä takia vaativat erityisesti, että tässä puhutaan vaikeammassa asemassa olevista suomalaisista kuin meistä useista, joilla on työterveyshuollon palvelut. Nämä palvelut pitää saada kuntoon ja erityisesti lähtien sieltä perustasolta. Tässä on moneen kertaan, kaikki on varmaan samaa mieltä siitä, että ennaltaehkäisyyn panostetaan, etsitään ne toimivimmat keinot. Kiitos. Li Andersson. Joo. Se, mikä ei ole noussut esille tässä on se, että kun Suomi käyttää suhteessa muihin Pohjoismaihin vähemmän, niin me sitten taas kerätään suhteellisen paljon sosiaali- ja terveydenhuollon asiakasmaksujen kautta rahoitusta meidän järjestelmään. Tämä on erittäin iso epäoikeudenmukaisuus. Mun mielestä pitäisi pyrkiä siihen, että sitä osuutta kasvatetaan kohti muiden Pohjoismaiden tasoa niin, että me alennetaan sitä sote-asiakasmaksujen osuutta, koska käytännössä me tällä hetkellä kerätään rahaa terveydenhuoltoon paljon sairastavilta ihmisiltä. Jos miettii pienituloisia, niin tämä sairastamisen kulujen korkea taso Suomessa on keskeinen, siis köyhyyttä lisäävä
tekijä tällä hetkellä, mihin meidän ehdottomasti myöskin pitäisi pystyä seuraavalla hallituskaudella puuttua. Lisäisit pysyvästi rahoitusta. Kyllä. Sitten on pakko vielä kommentoida tähän Sari Essayahn näistä Kela-korvauksista, jotka siis oli noin 16 euroa 120 euron lääkärinkäynnistä tämän vaalikauden alussa. Sillä korvaustasolla ei pienituloisimmat mene yksityiselle puolelle. Niin iso oma vastuu siellä on ollut koko ajan. Ja se, mitä hallitus teki, oli se, että ne rahat siirrettiin vanhustenhuoltoon. Juuri se, mitä tässä koko ajan myöskin opposition puolelta peräänkuulutetaan sitä, että tehdään arvovalintoja, tehdään ratkaisuja myöskin budjetin sisällä. Ne rahat, mitä Kela-korvauksista säästettiin, ne laitettiin suomalaisten ikäihmisten palveluiden kuntoon laittamiseen. Eihän se toteuttunut se hoitajamitoitus, vaan sehän toteutui. Se raha sinne siirrettiin. Kyllä me laitettiin rahaa hoitajamitoituksen toteuttamiseen. Pitääkö lisätä perustavanlaatuisesti pysyvästi budjetteihin rahaa terveydenhuoltoon? No, me tulemme jatkossa käyttämään enemmän rahaa sosiaali- ja terveydenhuoltoon, koska meidän kansakunta ikääntyy. Itse asiassa ikääntyneitä ihmisiä on meillä paljon enemmän kuin monessa muussa Euroopan maassa. Me tulemme olemaan ikään kuin edelläkävijä tässä, miten hyvin me iäkkäänä kansakuntana, miten tähän sopeudumme ja miten tämä asia hoidamme. Kela-korvauksista. Tässä rivissä harva on synnitön aiheesta. Itse asiassa useamman hallituskauden aikana näitä korvauksia on pienennetty. Mutta sitä vastoin tässä on ollut virheellistä tietoa esimerkiksi yksityisten palvelutuottajien tai kolmannen sektorin toimijoiden asemasta. Meillä on esimerkiksi sosiaalipalveluissa jo nyt erittäin paljon yksityistä palvelutuotantoa ja kyllä yksikään pykälä ei estä hyvinvointialueita ottamasta käyttöön palveluseteleitä. Minun mielestä on aivan oikein, että näin vaikeassa tilanteessa me otamme käyttöön kaikki mahdolliset keinot ja osaajat. Ja kysymys on myös siitä ihmisestä, palvelun käyttäjästä. Ajattele vaikkapa vammaista ihmistä, joka on aika monipalveluiden käyttäjä sosiaalipuolella, terveyspuolella. Minä kannatan sellaista politiikkaa, jossa hänen oma äänensä kuuluisi palveluissa paremmin. Että hän saisi entistä enemmän itse päättää asumisestaan, hoidoistaan, siitä elämänsä arvosta ja laadusta, miten se toteutuu. Ja silloin niin valinnan mahdollisuuksien lisääminen monituottajapalvelussa, eli yksityistä ja kolmatta sektoria hyödyntämällä, on tietenkin järkevää politiikkaa. Kiitos. Ja nyt, hyvät puheenjohtajat, vaihdamme teemaa. Olemme puhuneet ihmisten terveydestä ja nyt puhutaan ympäristön terveydestä. Itse asiassa nousen seisomaan hetkeksi aikaa. Kaikki muutkin voi vähän ravistella ehkä jalkoja, koska kyllähän tässä vähän jo ihminen puutuu. Mutta tärkeä on tämä seuraavakin aihe ja hyvinkin ajankohtainen. Puhutaan ilmastotoimista. Nimittäin tänään hallitusten välinen ilmastopaneeli IPCC tuli ulos 6. arviointiraporttinsa kanssa. Siinä korostetaan, että nyt tarvitaan välittömiä ja todellakin voimakkaita maailmanlaajuisia päästövähennyksiä. Ja nyt otetaan taas yksi kierros. Kyllä, ei, en osaa sanoa. Pitääkö Suomesta tulla hiilineutraali vuoteen 2035 mennessä? Li Andersson. Kyllä. Sanna Marin. Kyllä. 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 Harri Harki. No mulla ei ole väliä, onko se 2033 tai 2040? Eli en osaa sanoa. Anna-Maja Henriksson. Kyllä, jaa. Olemme sitoutuneet Sipilän hallituksen 2040-luvulla. Petteri Orpo. Kyllä. Riikka Purra. Ei, eikä se ole edes mahdollista. Riikka Purra, perussuomalaiset on asettanut tavoitteeksi 2050. Mitä tapahtuu, jos kuitenkin pidetään kiinni tuosta 2035? Mihin se johtaa mielestäni? Tämänhetkisellä päästökehityksellä, esimerkiksi sen suhteen, kuinka paljon öljyä ja kivihiiltä on vaikkapa lämmöntuotannossa jouduttu lisäämään tai miten liikenteen sähköistyminen on ottanut hieman takapakkia, niin tähän 2035 ei ole mahdollista päästä muuta kuin muuttamalla nielulaskentatapaa. Mutta tällä hetkellä siinäkin mennään toiseen suuntaan, eli meidän nielujenhan sanotaan olevan romahtaneet. Jos Suomi esimerkiksi laskisi nieluihin vaikkapa suoalueita, niin tietenkin laskennallisesti voidaan mennä vaikka mihin vuoteen. Mutta se, mitä tämä meidän kilpailijamaita ja Euroopan unionia kunnianhimoisempi tavoite aiheuttaa Suomessa, niin se tietenkin lisää kustannuksia niin kotitalouksille, yrityksille kuin vaikkapa vientiteollisuudelle. Miten se lisää kustannuksia? Minua yllätti se, että tässä TENTin alkuspiikissä nyt viimeinkin
kerrottiin, että kuinka paljon vihreä siirtymä saa maksaa, koska en muista, että me olemme koskaan vielä olleet sellaisessa paneelissa, jossa on edes myönnetty, että se jotakin maksaa. Sen sijaan täällä kollegani puhuvat vain vihreästä kasvusta ja innovaatioista ja siitä, että suurin piirtein kultaa sataa taivaalta, kun me osallistumme tähän. Mutta totta kai, jos lisätään liikenteen hintaa, oli kyse sitten jakeluvelvoitteesta tai ylipäätänsä vaikkapa liikenteen päästökaupasta, jos ottaa huomioon unionista tulevat vaatimukset ja se, että Suomi haluaa olla vielä kunnianhimoisempi, jos otetaan huomioon esimerkiksi vientiteollisuuteen uudet regulaatiot, niin kaikilla näillä on kustannusvaikutuksia. Ja kyllähän se nähdään vaikka julkisen talouden suunnitelmastakin, jossa muistaakseni 7 miljardia on momentilta löytyy vihreää siirtymää. Ja Riikka Purra, vielä kerran, kun luettelit kotitalouksia, teollisuutta, vientiä, että se tulee maksamaan. Kuinka paljon se tulee teidän arvion mukaan sitten maksamaan? Kuten sanoin, niin nyt tähän on laitettu 7 miljardia, mutta ylipäätänsä tällä hetkellä, kun julkisessa taloudessa erilaisiin vihreän siirtymän hankkeisiin ja investointiin, monethan niistä ovat varsin hyödyllisiä, mutta tällaisen julkisen talouden tilanteessa kaikki pitää perata läpi. Se, että sanotaan, että elinkeinoelämä nimenomaan haluaa tätä. Totta kai, jos sinne on tarjolla rahaa, jota muun muassa tulee nyt sitten elpymispaketista, mutta tässä tilanteessa meidän pitäisi kaikki eurot laskea aika tarkkaan, miettiä sitä, että minkälaisia teknologisia innovaatioita me tehdään, mitä me edellytetään vaikkapa tavalliselta ihmiseltä, kotitaloudelta. Kaikki eivät voi ostaa sähköautoa, kaikki eivät voi tehdä maalämpöremonttia taloonsa, vaikka sitä nyt vaaditaankin monesta suunnasta. Ei ole rahaa, ei ole tekijöitä, ei ole materiaalia. Kiitos. Ei ole teknisesti eikä taloudellisesti mahdollista tehdä tällaista kunnianhimoloikkaa. Marja Ohisalo, ei ole teknisesti, taloudellisesti mahdollista, tulee liian kalliiksi. Mitä vastaat tähän? Niin kaikista kalleimmaksi tulee se, että tähän asiaan ei puututa. Mä toivon, että perussuomalaiset olisi tänään jaksanut kuunnella niitä tutkijoiden varoituksia. Tämä oli jo useampi raportti putkeen. Tänään julkistettiin siis koontiraportti viime vuosina julkaistuista tutkimuksista, jotka todistavat sen, että kyse on ihmisen aiheuttamista päästöistä, ihmisen aiheuttamasta hiilinielun romahduksesta. Eli Riikka puhui nyt ihan omiaan siitä, että mitä tähän pitäisi laskea tähän kokonaisuuteen mukaan. Me puhutaan maapallon lämpenemisestä. Oikeastaan pitää puhua kuumenemisesta. Tutkijat sanovat, että 1,5 astetta, 2 astetta tulee vastaan jo vuoteen 40 mennessä. Heidän tavoite on vuoteen 50 mennessä, että tehdään ehkä sitten jotain. Niin se ei riitä. Meillä on kaikki ne keinot. Tämä oli musta hyvä ja niin kuin hopeareunus tälle tämän päivän raportille se viesti tutkijoilta, että meillähän on keinoja. Nyt tarvitaan sitä poliittista halua, tahtoa tehdä ne asiat ja pitää tämä maapallo elinkelpoisena. Kyse on siitä, että meillä viljelysolosuhteet heikkenee, kalastusmahdollisuudet vähenee. Ihmiset lähtevät liikkeelle, koska kotipaikat tuhoutuvat. Liiallinen kuumuus vie ihmisiltä elinmahdollisuuksia. Ja me nähdään myös täällä meillä itsellämme jo näitä vaikutuksia. Tämä on elämän ja kuoleman kysymys yhdistettynä luontokatoon. Meidän pitää pystyä torjumaan ilmastokriisi, pitää pystyä pysäyttämään luontokato. Kyse on siitä, että meidän ekosysteemit meidän ympärillä voi romahtaa. Nämä pitää molemmat ratkoa. Ja tässä on myös taloudelle valtavat mahdollisuudet. Otan esimerkkinä sen, että tuulivoima itse asiassa toi viime vuonna, se oli yksi aloista, jotka toivat eniten investointieuroja tähän yhteiskuntaan meille. Me tiedetään, me puhutaan siis 10 miljardeista investointeja, joita tänne on tulossa, uusia työpaikkoja, uutta veronmaksajaa. Kiitos, annetaan tästä nyt lyhyesti Riikka Purralle. On tulossa uusia työpaikkoja, on tulossa investointeja. Mitä sanot tähän? Ajatus siitä, että kyseenalaistaisin esimerkiksi maapallon keskilämpötilan muutokset, niin se ei ole oikein hedelmällinen lähestymistapa, kun me puhutaan nyt näistä Suomen toimista. Niin kuin molemmat tiedetään, niin ilmastonmuutos on globaali ongelma ja nämä hiilidioksidikaasut eivät kunnioita valtion rajoja. Vaikka Suomi sammuttaisi itsensä kokonaan, niin sillä ei ole tuon taivaallista vaikutusta siihen keskilämpötilaan. Kysymys oli siitä, että mitä sanot siihen, että tästä tulee myös investointeja. Vastasin siihen jo edellisessä vastauksessa. Niin ainoa, millä Suomi voi saada globaalia vaikuttavuutta, on nimenomaan viemällä esimerkiksi vihreää teknologiaa niihin maihin, joissa hiilidioksiditonnien vähentäminen on edullista ja kaikista oleellisinta. Sen sijaan se, että me potkimme itseämme jalkaan täällä ja kuvittelemme, että nyt
tällä on jotakin vaikutusta globaalilla tasolla. Se ei ole mitään muuta kuin hölmöyttä. Kiitos. Tässä on kyse juuri siitä, Petteri Orpo, että kokoomus viedään pitää niitä kiinni lapsia. tästä 2035 Kyllä. tavoitteessa. Miltä tämä nyt kuulostaa tässä, kun yksi sanoo, että tämä tulee maksamaan meille aivan rutkasti, meillä ei ole tähän varaa, ja toinen sanoo, että tästä tulee kuitenkin paljon investointeja myös. Ei ole varaa myöskään olla tekemättä. No itse asiassa kun ilmastokeskustelu on vähän sellaista, että siinä aika lujana ääripäät ottaa kantaa, mutta kun mä sanoisin, että siinä keskellä on pragmaattinen linja ja ne asiat on ratkaistavissa. Meillä on tällä hetkellä olemassa ratkaisuja ja Suomi on kärkijoukossa. Meillä on syntymässä yli 10 miljardilla tuulivoimaa Suomeen. Meillä on ensimmäiset puhtaan vedyn laitokset lähtenyt rakennusvaiheeseen. Meillä suuret terästehtaat, Outokumpu, SSAB, ne on muuttamassa teräksen tuotantoaan hiilineutraaliksi lähivuosina. Se on pelkästään 10% meidän päästöistä. Meidän isot yritykset ja pienemmätkin odottaa ja pääsee myymään tuotteitaan ja niitä viedään jo maailmalle. Ne on suomalaisia työpaikkoja. Ja samalla kun me vähennetään omia päästöjä merkittävällä tavalla uuden teknologian ja yritysten ansiosta, niin me luodaan Suomeen myöskin työtä. Eli Riikka, älä ole murheissasi. Tästä oikeasti on tulossa nyt Suomen uusi hyvinvoinnin lähde, koska se ei ole pelkästään nyt joku riippa, vaan me saadaan tästä työtä, hyvinvointia Suomeen. Teiltä kahdelta haluan kysyä, sen enempää menemättä nyt ehkä tässä tentissä siihen, että minkälaisia hallituksia tässä ajetaan muodostaa, mutta tämä on kyllä mielenkiintoista siinä, että koska kokoomus pitää kiinni tästä 2035 tavoitteesta ja perussuomalaiset sanoo, että 2050 on se tavoite. Mahdutteko te samaan hallitukseen, jos teillä on 15 vuotta gäppiä tässä näissä ilmastotavoitteissa? Nämä ovat aika isoja asioita nyt seuraavassa hallituksessa. Niin, perussuomalaiset ei ole sitä mieltä, että fossiilisista polttoaineista ei pidä päästä irti. Me emme ole sitä mieltä, ettei pitäisi tehdä ilmasto- ja ympäristöpolitiikkaa. Me emme edes ole sitä mieltä, etteikö Suomi voi olla kunnianhimoisempi kuin vaikkapa joku muu maa. Mutta meidän pitäisi olla samassa linjassa Euroopan unionin ja muiden oleellisten kilpailijamaiden kanssa. Ja minä olen aivan samaa mieltä siitä, että ne osat tästä, jotka ovat nimenomaan hyödyllisiä, jotka ovat kansantaloudelle hyödyllisiä, jotka tuovat meille työtä ja innovaatioita, niitä voidaan hyödyntää. Mutta sen sijaan se, että esimerkiksi kielletään joku tietty teknologiamuoto, polttava tekniikka, lyödään itseämme kintuille, niin se ei ole oikeanlaista ilmastopolitiikkaa. Vielä, koska noin vuosi sitten tähän maahan tuli ilmastolaki, jossa määritellään tämä 2035 hiilineutraalius tavoitteeksi. Niin pystyttekö olemaan samassa hallituksessa, jos se tulee nyt tässä keväällä eteen, jos toinen sanoo yhtä ja toinen toista? Mitä sanoo Petteri Orpo? Jos nyt ensin käytäisiin ensin ne vaalit ja muodostellaan hallituksia muodostellaan hallituksia sen jälkeen, mutta lähdetään nyt siitä, että ilmastonmuutos on oikeasti valtava uhka koko ihmiskunnalle ja se on niin kuin vain yksinkertaisesti otettava vakavasti, mutta kun tänäänkin, kun tämä IPCC-raportti antoi myös toivoa, ne sanoi, että nämä on ratkaistavissa, jos tehdään oikeita ratkaisuja. Ja kun meillä Suomessa on sellaisia, jotka voi lisätä meidän hyvinvointia samalla. Mä luulen, että nyt oleellista on se, mistä Riikka ehkä kantaa huolta. On se, että meidän pitää huolehtia saman aikaan kahdesta asiasta. Meidän pitää huolehtia luonnon kestävyydestä ja ihmisten sietokyvystä. Molemmista asioista. Ja tässäkin ollaan jo siinä pisteessä, että nyt ei enää ole ratkaisevaa se, että ajaako joku maaseudulla sillä dieselautollaan saa ajaa, koska tämä iso ratkaisu tapahtuu energiatuotannossa ja teollisuuden polttoaineissa. Mutta Petteri Orpo vielä, kyllä vai onko tämä teille kynnyskysymys, että pidetään kiinni vuodesta 2035? Mä oon sanonut vaikka kuinka monta kertaa, että siitä 35 pidetään kiinni. Eli silloin perussuomalaiset ei mahdu teidän kanssa samaan hallitukseen? Me pidämme kiinni siitä, koska me olemme siihen yhdessä sitoutuneet ja kannattaa mennä kysymään suomalaisilta yrityksiltä. Heidän viestinsä on tällä hetkellä, älkää peruuttako, koska tämä on hieno juttu. Kiitos. Tämä on meille kilpailuvaltti. Kiitos. Nyt tänne toiseen laitaan vasemmistopuolueille. Tässä kuitenkin Riikka Purra kantaa huolta siitä, että tämä maksaa aika paljon. Tämä maksaa niille, joilla on ehkä kaikkein vähiten yhteiskunnassa. Mitä vastaatte tähän, Li Andersson? Niin siis pitää muistaa, mikä maksaa. Fossiilinen energia maksaa. Fossiilinen energia maksaa jo tällä hetkellä teollisuudelle. Se tulee maksamaan teollisuudelle myöskin tulevaisuudessa, jos he eivät pääse irtaantumaan sen käytöstä. Fossiilinen energia maksaa tällä hetkellä kotitalouksille, jos sä lämmität sun taloa öljyllä. Fossiilinen energia maksaa myöskin liikenteessä, jos joutuu käyttämään bensaa tai diiseliä.
Siksi tämä Riikka Purran linja, jossa ei tehdä mitään, se on kaikista kallein suomalaiselle teollisuudelle, sitä kautta myöskin suomalaisille duunareille sekä suomalaisille kotitalouksille. Jos käy niin kuin mä ymmärrän Purraa tässä, että ei käytetä enää rahaa siihen, että tuetaan teollisuutta ja myöskin kotitalouksia irtaantumaan fossiilisesta energiasta. Ei ole enää tukea kotitalouksille öljylämmityksestä luopumiseen. Ei anneta enää tukea teollisuudelle siihen, että irtaannutaan fossiilienergiasta. Silloin se tarkoittaa sitä, että vain rikkaat pystyvät alentamaan energialaskujaan. Vain rikkaat pystyy siirtymään maalämpöön niiden omissa taloissa. Jos me emme tue autojen konvertointia, vain rikkaat pystyy ostamaan sähköautoja. Siihenhän se johtaa tämä perussuomalaisten linja. Eli jotta tämä siirtymä tehdään oikeudenmukaisella tavalla, on äärimmäisen tärkeää, että valtio tukee myöskin pienituloisia ihmisiä irtaantumaan fossiilienergian käytöstä niin kotien lämmityksessä kuin liikenteessä, että me olemme mukana tukemassa teollisuutta irtaantumasta tässä, koska se on se tapa, millä me huolehditaan suomalaisten duunareiden työpaikkojen säilymisestä tässä maassa. Annika Saarikko, pitääkö kaikkia näitä eri tasoja, tavallinen kuluttaja, teollisuus, pitääkö kaikkia näitä tukea tässä fossiilisista irtautumisessa? No aluksi sen enempää saivartelematta sanoit, että annat puheenvuoroja vasemmistopuolueelle. Minä olen tässä keskellä ja kommentoin keskustasta. Ymmärrän, mutta annoin nyt tässä välillä sillä sinulle. tavalla, että minusta nämä niin kuin vihreiden ja perussuomalaisten puheenvuorot, ne ei tavallaan edusta niin kuin kumpikaan sitä niin kuin ajatusta, mikä meillä keskustassa tästä tilanteesta on. Me tarvitsemme niin kuin vastuullista, eteenpäin katsovaa ja kyllä myös tavoitteen asettavaa ilmastonmuutospolitiikkaa. Ja siksi minä sanoin kyllä, me olemme sitoutuneita siihen linjaan, jossa suurimmat ratkaisut tehdään ennen kaikkea teollisuuden päästöissä. Ja itse asiassa erittäin moni yritys on niin kuin hyvällä matkalla asiassa jo paljon kauempana kohti tulevaisuutta kuin me poliittiset päättäjät. Ja mä tajusin tämän viimeistään siinä kohdin, kun viime vuoden lopulla mä vierailin Pohjois-Ruotsissa täällä jo mainitun SSAB:n tehtaalla, jossa on ensimmäisiä koekappaleita toteutettu päästötöntä, puhdasta terästä, kivihiilestä vapaata terästä. Ja kun se saadaan kaikkialla käyttöön, se pieni palanen, joka tuossa kämmenellä oli, niin aivan varmasti tämä muutos on aidosti mahdollinen. Mutta siinä mä komppaan Riikka Purraa, että näiden toimien ikään kuin semmoinen yleinen hyväksyttävyys, että suomalaiset ymmärtää tämän kysymyksen vakavuuden ja haluavat toimia. Tästä pitää pitää huolta. Ja sen takia mä oon tarttunut niin voimakkaasti kiinni esimerkiksi tähän EUn pakkodirektiiviin, pakkoremonteista, suomalaisiin tavallisiin koteihin, vanhoihin rintamamiestaloihin, jossa EUsta tulee säännöstö, miten ihmisten pitäisi lisätä kotiensa energiatehokkuutta. Ikään kuin lähetetään lasku byrokratian kautta. Ja mä en voi sitä hyväksyä. Mun puolue ei hyväksynyt myöskään EU-parlamentissa sitä. Itse asiassa kukaan muu tässä rivissä ei ollut linjassa Suomen hallituksen kannan kanssa, että tämä ei ole hyväksyttävissä, tämä linja. Ennen kaikkea siksi, että me emme halua vähentää ihmisten tukea näille aidosti isoille muutostarpeille ilmastonmuutoksessa. Kiitos. Sanna Marin, anteeksi hyppäsin sinun yli, kun puhuin vasemmistopuolueista. Nyt pääset ääneen. Miten pidetään huolta, että tämä vihreä siirtymä ei maksa liikaa tavalliselle ihmiselle? No kaikkein kalleimmaksi tulee se, että me emme tee mitään. Ja Riikka Purralle, miksi on tärkeää, että nimenomaisesti Suomi on etulinjassa? Se on sen takia tärkeää, että meillä on valtava potentiaali vihreissä teknologioissa. Meillä on valtava kysyntä, huutava pula näistä uusista ratkaisuista maailmanmarkkinoille. Ilman muuta meidän kannattaa olla etulinjassa. Ilman muuta meidän kannattaa varmistaa, että suomalainen teollisuus, suomalaiset yritykset, suomalainen elinkeinoelämä pystyy näitä viemään maailmanmarkkinoille. Siitä me saamme niitä uusia työpaikkoja, siitä me saamme niitä veroeuroja. Täällä puhuttiin äsken sosiaali- ja terveydenhuollosta. Jos me emme panosta vihreään siirtymään, digitaaliseen siirtymään, ole edelläkävijöitä, niin ei meillä myöskään ole niitä veroeuroja tulevaisuudessa huolehtia hyvinvointipalveluista, peruspalveluista. Eli toisin kuin perussuomalaiset väittävät, niin tämä on valtava taloudellinen kysymys. Se on valtava kysymys koko Suomen menestymiselle. Meidän kannattaa olla edelläkävijä, nimenomaan olla edelläkävijä pienenä maana, pohjoisena maana. Mutta jos ihmisiä huolettaa, että minun pitää tehdä nyt kaiken näköisiä toimia, minun pitää luopua bensasta ja minun pitää remontoida talon, niin mitä sanot heille, jotka ovat huolissaan siitä, että tämä vihreä siirtymä kyllä tärkeä asia, mutta tämä maksaa minulle? No vihreän siirtymän sosiaalinen oikeudenmukaisuus on tietenkin ihan valtavan tärkeä asia. Siksi me tarvitsemme myös sellaista säädäntöä, joka tukee
tätä. Esimerkiksi sillä tavalla, että me saamme vaikkapa sähköautojen hintaa laskettua niin, että pienipalkkaisilla duunareillakin on niihin varaa. Siihen me tarvitsemme EU-tasoista lainsäädäntöä ja sitä ollaan tekemässä. Eli kyllä meidän pitää tietenkin varmistaa se, että kaikki ilmastoratkaisut tulevat ihan jokaisen ihmisen ulottuville, ei niin kuten Liitassa vieressä kuvasi, että ne ovat vain rikkaiden ja harvojen asioita. Kyllä niiden pitää olla ihan tavallisten kansalaisten saavutettavissa sen hintaisia, että jokaisella on niihin varaa. Harri Harkimo, sinä olit vähän siinä, että no mihin se nyt pistetään se raja ensinnäkin tämä remonttidirektiivi, sehän on ihan lapsellinen koko asia, koska sitä ei pysty toteuttaa Suomessa mitenkään. Ne talot, jotka on tuolla ympäri Suomea, niin ne ei ole minkään arvoisia ne talot. Ja sitten jos siellä on paljon semmoisia, jotka ei pysty ikinä maksamaan semmoisia remontteja. Ja pankit ei anna lainaa siihen, koska niiden talojen arvo ei laske. Niin se on yksi asia, joka ei tule ikinä toteutumaan. Se ei ole teoriassakaan mahdollista. Mutta palataan siihen, kun et osannut ihan pistää sitä aikajanaa siihen, että milloin pitää olla hiilineutraali. Mistä se johtuu? Se pitää taloudellisesti myös saada niin, että se ei maksa Suomelle liikaa. Ja mä annan hyvän esimerkin siitä, mitä me voitaisiin tehdä esimerkiksi. Tuulivoima on semmoinen asia, joka meillä on kaikista kannattavinta rakentaa. Kun sitä rakennetaan Keski-Eurooppaan ja muualle, niin sitä rakennetaan merelle ja se maksaa tuplasti enemmän. Jos me Suomessa pystyttäisiin rakentamaan valtava määrä tuulivoimaa, niin silloin me pystyttäisiin houkuttelemaan tänne pienillä energiahinnoilla lisää teollisuutta. Nyt meillä on vaan se ongelma, että meidän lupakäsittely tämmöiselle tuulivoimapuistolle kestää 5-8 vuotta ja sitä pitää saada pienennettyä, mutta me pystyttäisiin hyödyntämään tätä koko vihreätä siirtymää, jos me tehtäisiin oikeita ratkaisuja ja silloin me päästäisiin varmaan siihen. Eli et kerta kaikkiaan osaa sanoa vielä, että milloin Suomen pitäisi olla hiilineutraali. Onko se nyt 2033 tai 2037, niin sehän nyt ei ole, sillä ei kauhean suurta merkitystä ole, kun me tehdään määrätietoisesti töitä sen eteen, koska tämä on tärkeä asia. Sari Essayah, sinä sanoit 2040. Ja tässä on nyt puhuttu siitä, että ei olla valmiita. Jotkut on sitä mieltä, että maksaa liikaa, mutta tuleeko tässä sellainen keskustelu sitten, että joka puolella maailmaa ajatellaan, että maksaa liikaa, ei mekään tehdä? Tekeekö kukaan sitten vai miksi te haluatte siirtää tätä tavoitetta? Ei, vaan sehän on nimenomaan se alkuperäinen parlamentaarinen tavoite, joka Sipilän hallituskaudella tehtiin, oli 2040. Ja sitten kun Rinteen hallitus aloitti ennen Marinia, niin se kiilattiin siihen 2035. Ja me olemme sitoutuneet siihen alkuperäiseen tavoitteeseen. Miksi? Ja, no sen tähden, että silloin katsottiin, että se on realismia. Se on realismia ja sen takia se on järkevää. Nythän on tärkeää huomata se, että todellakaan niillä Suomen omilla päästöillä ei tässä ole niin kuin se iso ja tärkein rooli, vaan tärkeää on se, että me päästään irti fossiilisista. Ja siihen suomalainen osaaminen, esimerkiksi cleantech-tekniikka, jota voidaan viedä ulkomaille, niin se on yksi ratkaisu. Meidän metsäosaaminen on toinen ratkaisu. Metsätalous, maatalous, ne ovat niitä aloja, joilla me pystymme nimenomaan tätä hiilensidontaa tekemään lisää. Ja näissä me olemme oikeasti hyviä. Ja meidän pitäisi näissä asioissa niin kuin olla viemässä näitä meidän ratkaisuja ja myöskin meidän erilaisia keksintöjä, mitä on tehty cleantech-alueelle. Tämä on oleellinen kysymys. Energian tuotannostahan syntyy 80% näistä päästöistä. Ja totta kai on hienoa, että me menemme kohti vetytaloutta, mutta on ymmärrettävä, että vetytalous vaatii aivan valtavasti puhdasta energiaa. Ja todellakin edullista puhdasta energiaa. Koko Eurooppa tällä hetkellä kipuilee sen kanssa, että mistä sitä saadaan. Ja totta kai me voidaan ajatella tai olla ylpeitäkin siitä, että Suomi on sentään niin kuin tässä energiapaletissa hoitanut asiansa paremmin kuin monet Keski-Euroopan maat eivät ole ripustautuneet johonkin halpaan venäläiseen fossiiliseen energiaan, vaan on pyritty monipuolisesti tätä energiapalettia lisäämään. Ja myöskin vielä toisin tähän bioenergian mukaan. Suomessa pitää muistaa se, että me tarvitsemme jatkossakin jopa sitä turvetta, koska se on meille huoltovarmuustekijä. Mutta täällä ollaan niin kuin hyvin kiilusilmäisesti kieltämässä sen, että Suomella olisi järkevää olla monipuolinen energiapaletti, koska se on meille myös huoltovarmuus ja viime kädessä turvallisuuspoliittinen asia. Kiitos Anna-Maija Henriksson. Pystymmekö olemaan hiilineutraali vuoteen 35 mennessä ilman, että kustannukset siihen karkaavat ihan tuonne taivaisiin? Minä ja RKP, me näemme tämän myös suurena mahdollisuutena Suomelle. Ajatelkaa silloin aikoinaan, kun meille syntyi Nokia. Tuliko se niin kuin itsestään? Ei, se tuli myös sen perusteella, että oltiin tehty tutkimusta, oltiin panostettu koulutukseen ja otettiin vastaan se mahdollisuus, mikä maailmalla oli. Syntyi
brändi, joka on sitten sen jälkeen vienyt Suomea maailmassa eteenpäin. Me haluamme nähdä myös tämän ilmastonmuutoksen ja vihreän siirtymän mahdollisuutena meidän teollisuudelle, meidän elinkeinoelämälle ja sitä kautta myös meidän kasvulle ja sitä kautta meidän maamme hyvinvoinnille. Sen takia, niin kun tässä puhuttiin tästä energiatehokkuudesta, niin totta kai tässä pitää toimia niin, että ihmiset pysyvät mukana. RKP ei hyväksy sitä, että me pakotetaan ihmisiä tekemään energiaremontteja koteihinsa, jotka ovat jo valmiiksi hyvissä asemissa, kun verrataan Keski-Euroopan koteihin. Se ei ole tässä tavoitteena, mutta me kannatamme sitä, että esimerkiksi kotitalousvähennystä kehitetään ja että pystytään vaihtamaan se vanha öljypannu fossiilittomaan energiaan ja niin edelleen. Ja me kannatamme sitä, että panostetaan tutkimukseen ja että annetaan markkinoille myös mahdollisuus. Eli me nähdään, että se on mahdollista ja oli surullista kuulla näitä Riikka Purran puheita siitä, että oikeastaan tuli vähän semmoinen fiilis, että ainoastaan heinäsirkat puuttuivat. Mutta jos me emme tätä ilmastonmuutosta nyt ota vakavissamme, niin silloin tulevat myös ne heinäsirkat ja silloin tulevat myös pakolaiset ja pakolaisvyöryt. Totta kai Suomi ei pysty tähän yksin, mutta me voimme hyödyntää tätä tilannetta, mitä meillä nyt Kiitos. on. Tähän kysymykseen ilmastonmuutoksesta liittyy oleellisesti tietysti hiilinielut. Ja yksi viime vuoden, ehkä loppuvuoden suurimpia uutisia tähän liittyen oli arvio siitä, että Suomen ja erityisesti metsien hiilinielut ovat romahtaneet. Annika Saarikko, mitä keskusta on valmis tekemään, jotta nämä hiilinielut saadaan ylös? No ensinnäkin luulen, että jaan aika laajasti suomalaisten tunnot, kun sanon, että metsät ovat meille valtavan tärkeä asia. Ja tähän on liittynyt paljon sellaista vastakkainasettelevaa keskustelua, johon ainakin itse olen pettynyt, enkä siitä metsäsuhdettani tunnista. Metsistä on moneksi. Ne ovat käyttökelpoinen luonnonvara. Kyllä, metsiä pitää myös suojella. Ja kyllä, metsät ovat jokamiehen oikeuden nojalla meidän kaikkien marjastettavissa ja metsästysmaita ja niin edelleen. Mutta mitä me voimme tehdä, että metsät jatkossakin ovat meillä hiilinielu? Edelleen alleviivaan. Tänäkin vuonna kuitenkin metsää kasvaa enemmän, kun sitä kaadetaan. Ja toisekseen me olemme Euroopan metsäisin maa. Ja kolmannekseen minun keino on se, että metsiä hoidetaan parhaiten myös niiden hyvää kasvua hyvällä metsänhoidolla. Paremmalla metsänhoidolla ja minä luotan suomalaisiin metsänomistajiin. Viestini on esimerkiksi, että kaikki uusi tieto, mikä liittyy harvennuksiin, lannoitteisiin, otetaan tämä kaikki käyttöön. Mutta en kannata politiikkaa, jossa me lähtisimme rajaamaan yksittäisten metsänomistajien oikeuksia. Omaisuudella pitää myös olla suoja ja kannatan vapaaehtoista suojelua myös hiilinielujen vahvistamiseksi. Näitä puuttuu noin 50-80 hiilidioksiditonnia, jos oikein muistan. Ja nyt se arvio on tosiaan, että metsää kaadetaan liikaa ja sitä ei kasva tarpeeksi. Niin riittävätkö nämä toimet, mistä keskusta puhuu siihen, että ne nielut saadaan tarpeeksi ylös? Me tarvitsemme lisää tutkimustietoa ja nyt useamman vuoden seurantaa, mikä hiilinielujen kehitys on. Ja tietysti tutkittuun tietoon pitää nojata, mutta samalla haluan huomauttaa, että esimerkiksi nämä suunnitelmat EU:sta, jotka liittyvät ennallistamiseen, luonnon köyhtymiseen, nojaavat sellaiseen laskentaan, joka ei ota huomioon suomalaista yhteiskunnan kehitystä sotien jälkeen ja metsien roolia siitä eteenpäin. Minä haluan kuitenkin alleviivata tämän kaikenkin paineen keskellä, että Suomessa metsiä on hoidettu hyvin. Meidän metsän hoidossa pitää olla omaisuuden suoja. Se on yksi perusoikeus. Ja kyllä, minun arvioni mukaan metsän omistajat haluavat tehdä parempaa myös luonnon näkökulmasta ja ottaa käyttöön uusia menetelmiä ja vaikkapa parantaa juoksua näiden ensiharvennusrästien osalta. Onko tämänhetkinen ympäristöministeri Maria Ohisalo samaa mieltä? Mä itse asiassa haluan esittää keskustalle kiitoksen, mikä ei ehkä, tai saattaa yllättää joitain, mutta me ollaan kuitenkin tällä kaudella saatu Suomeen historiallinen ilmastolaki. Me ollaan tehty itse asiassa historiallisen vihreää politiikkaa tällä kaudella sekä ilmastopuolella että ympäristönsuojelun puolella. Se taisi olla pienellä ironialla. Ympäristöjärjestöt antoi jopa 8- arvosanan meille. Sipilän hallitus taisi saada 6 aikanaan. Eli ollaan petrattu aika paljon. Mutta nyt se sama kunnianhimon taso, mikä ilmastopuolella on aidosti ollut, niin se pitää pystyä saamaan, tai tällä päästövähennyspuolelta, niin tuodaan se myös tänne nielupuolelle. Eli seuraavan hallituksen suurin ilmastopoliittinen kysymys on tämä hiilinielujen pelastuspaketti,
pelastuspaketin rakentaminen. Ja me ollaan itse asiassa hyvässä yhteistyössä ministeri Kurvisen kanssa käynnistetty monia toimia jo tätä silmällä pitäen. Niin, että seuraava hallitus, mikä kokonaisuus se ikinä onkaan. Eli keskustalainen maa- ja metsätalousministeri Antti Kurvinen. Kyllä, me ollaan yhteisessä ministerityöryhmässä löydetty toisemme monesti ja nähty, että me tarvitsemme nieluille pelastuspaketin. Miten täytyy jatkossa mikä esimerkiksi... se pelastuspaketti on? No, otan tästä joitain esimerkkejä. Metsälain uudistus tullaan tarvitsemaan, jotta metsälaki huomioisi paremmin näkökulman ja tämän hiilinielujen tilanteen. Kuten sanoit, niin tällä hetkellä puita hakataan liian rankalla kädellä ja liian nuorena. Tämä voi osittain johtua meidän nykyisestä metsälaista. Tätä tarkastellaan paraikaa. Maankäytön muutosmaksu on yksi keino sille, että kun metsäkatoa aiheutetaan, niin siitä maksetaan aidosti jonkinlainen maksu. Ja tämä työryhmätyö on pian valmis. Iso kysymys. Ja se jää seuraavalle hallitukselle, se on selvä. Iso kysymys on se, että miten me suojellaan aidosti meidän vanhat ja luonnontilaiset metsät, perustetaan lisää suojelualueita. Ja Annika viittaa tässä siihen, että ei mennä yksityisten maille. Niin kyllä julkisella puolella voidaan tehdä paljon ja pitää tehdä. Miettiä metsähallituksen tuottotavoitetta alaspäin, miettiä, että miten siellä puolella aidosti saadaan nielut myös huomioitua tässä työssä. Meillä on siis monia keinoja. Nyt tarvitaan se tahto mukaan. Ja kuten viittasin, niin tässä metsät nimenomaan kietovat tämän kysymyksen myös sinne luonnon monimuotoisuuden vahvistamiseen. Eli siihen, että luontokato pysäytetään. Luontokadossahan on kyse siitä, että elämä hiipuu meidän ympärillä. Lajeja meidän ympäriltä häviää ja se on meille ihmisille aika turmiollinen tie. Kiitos. Kysytään taas vähän opposition keinoja. Petteri Orpo, Ylen vaalikoneessa totesit näin, että olet jokseenkin eri mieltä siitä, että metsähakkuita pitää rajoittaa ilmastopäästöjä poistavien hiilinielujen kasvattamiseksi. Miten kokoomus sitten lisäisi hiilinieluja? Hiilinieluja pitää voimistaa, vahvistaa. Nyt on ilmeisesti käynyt niin, että me ollaan harvennettu liian kovalla kädellä meidän metsiä ja ensiharvennukset on tehty liian myöhään. Eli siis ensimmäinen asia on se, että voidaan hoitaa metsiä paremmin. Voidaan lannoittaa meidän metsiä. Tämä on toinen keino, millä saadaan nopeutettua metsän kasvua ja tehdä erilaisia keinoja, joilla sitä hiilinielua itsessään vahvistetaan. Mutta se, miksi vastaan näin, niin se johtuu siitä, että me tarvitsemme myöskin meidän metsäteollisuuteen sitä puuta. Me tarvitaan sitä. Metsäteollisuus tänä päivänä tuo ratkaisua ilmasto-ongelmaan, tuo uusia tuotteita, joilla korvataan fossiilisia tuotteita. Päästään irti fossiilienergiasta, eli tuotetaan myöskin puhdasta uusiutuvaa energiaa. Ja se tarvitaan. Se on suomalaisen hyvinvoinnin yksi kivi tai paremminkin puujalka. Eli me tarvitaan sitä teollisuutta ja meidän täytyy tässäkin asiassa löytää se yhteisymmärrys. Miten me huolehditaan talouden kasvusta ja teollisuuden puunsaannista, mutta niistä nieluista. Ja nielukeskusteluun vielä se, että kyllä mä haluan alleviivata samaa kuin Annika tässä. Että minä luotan suomalaiseen metsänomistajaan. Ja mä haluan, että omaisuuden suoja on Suomessa tärkeä asia. Suomalainen metsänomistaja haluaa hoitaa metsiään hyvin, toimii vastuullisesti. Ja siitä se lähtee, että ne metsät myöskin kasvaa paremmin. Sanna-Mari, minkälaista metsäpolitiikkaa pitää tehdä, jotta hiilinielut saadaan ylös? No ensinnäkin tähän nielukysymykseen pitää suhtautua vakavasti. Maria aiemmin luetteli niitä asioita, joita tulevalla hallituskaudella tulee päätöksentekoon. Metsälain uudistaminen, olen samaa mieltä tästä maankäyttömuutosmaksusta. Tämä oli jo SDP-ohjelmassa jo silloin ennen edellisiä eduskuntavaaleja ja tämä pitää saada käyttöön. Meidän pitää aidosti ajatella sitä, että kun me vaikka rakennamme lisää, niin tehdäänkö se aina neitseelliseen maahan, kaadetaan vaikkapa metsää tai käytetään luonnonvaraisia alueita vai tehdäänkö sitten kaupunkien sisällä esimerkiksi tiivistämistä. Meillä pitäisi olla aidosti enemmän tämän kaltaista ajattelua. Meidän mielestämme me tarvitsemme myös tutkimusta ja tuotekehitystä. Siitä puusta, jota kaadetaan, siitä pitää saada enemmän irti. Eli meidän pitää pystyä yhdessä metsäteollisuuden kanssa, yhdessä alan kanssa myös tekemään niitä tuottavuutta lisääviä toimia. Esimerkiksi puurakentamista, näitä biopohjaisia tuotteita. Eli tehdä sellaisia tuotteita, joita sitten tuolla maailmanmarkkinoilla myydään paljon kalliimmalla kuin vaikkapa peruskartonkia tai paperia. Jotta ihmiset saisivat nyt jonkun vähän kattavamman kuvan tästä yhdestä kysymyksestä, niin otetaan yksi käsiäänestys tähän. Kuinka moni teistä olisi valmis rajoittamaan yksityisten metsien hakkuita? Käsi ylös. Jotta hiilinielut saadaan ylös. Kukaan teistä ei halua kuitenkaan rajoittaa yksityistä.
Oletteko te 3 valmiita rajoittamaan? Sanna Marin, Li Andersson. Tässä ei tarvitse rajoituksia. Niin. Tässä tarvitaan taloudellisia ohjauskeinoja niin, että ihmisillä olisi kannattavaa myös suojella metsiä. Li Andersson. Jostain syystä tässä nielukeskustelussa mennään aina suoraan niin kuin yksityismetsään. Jos katsoo niitä toimenpiteitä, missä ilmastopaneeli on suosittanut. Ensimmäisenä ne sanoo, että pitää keskittyä näiden turvemaiden maaperäpäästöjen vähentämiseen, niin kuin epäonnistuneita ojituksia, mitä voidaan ennallistaa. Niillä mailla niin kuin tämä avohakkuiden vähentäminen ja näin poispäin. Että siinä olisi tavallaan tehtävissä paljon jo, jolla me pystytään maankäyttösektorin päästöjä vähentämään. Sen jälkeen me puhutaan valtion omistamista metsistä. Siinä kohtaa niin kuin suojelun lisääminen, erityisesti näiden vanhojen luonnontilaisten metsien osalta – ja myöskin tämä Metsähallituksen tuloutustavoitteen alentaminen, mihin tässä äsken viitattiin. Kun tullaan yksityisiin metsiin, minusta on niin tärkeää sanoa ääneen se, että suomalaisella maaseudulla ei ole tänä päivänä enää niin paljon erilaisia tapoja saada elantoa. Ja metsä on myöskin monelle suomalaiselle yksityisen metsänomistajalle tärkeä tulonlähde. Mutta se, mitä me tarvitaan, on siis kannustimia myöskin yksityisille metsänomistajille kasvattaa nielua pidempään kuin nyt. Minkälaisia kannustimia? On puhuttu tällaisesta hiilipörssistä tai hiilikannustinmallista, joka tekisi sen myöskin taloudellisesti tuottavampaa ja kannustavampaa metsänomistajille, siis kasvattaa metsää pidempään kuin tällä hetkellä. Jotain samantyyppistä me tarvittaisiin myöskin maatalouden puolelle. On puhuttu hiiliviljelystä. Meiltä puuttuu tällä hetkellä tämän kaltaiset ohjausmekanismit täältä maankäyttösektorilta. Ja se on yksi syy sille, että hiilinielut ovat romahtaneet, kun taas jos katsoo Suomen päästöjä, niin ne ovat itse asiassa vähentyneet aika hyvin, johtuen siitä, että siellä on esimerkiksi päästökauppa, joka myötä vaikuttaa siihen, että hinta ohjaa. Maankäyttösektorilta tämä puuttuu ja siksi ei riitä se, että vaan sanotaan, että hyvä tahto riittää tämän asian korjaamiseksi, vaan me tarvitaan myöskin toimia niin kuin tässä marssijärjestyksessä, mitä mä luettelin. Kiitos. Riikka Purra, minkälaista metsäpolitiikkaa pitäisi Suomessa tehdä, jos hiilinieluja pitää kerran saada ylös? Niin ensinnäkin voi tuoda mukaan tutkimustietoa, joka on toisenlaista. Esimerkiksi NASAn satelliittipaikannuksesta osoitettiin, että Suomi on jo hiilinielu. Kuten tuossa alussa kuvasin, niin näissä laskennallisissa malleissa niin eivät ne ole mitään kiveen hakattuja, vaan näitä voi katsoa hieman eri suunnista. Kun mennään konkreettisempiin kysymyksiin, niin täällä alkaa syntyä näitä eroja. Mutta sen sijaan alkuperäisessä kyselyssä täällä kuvattiin juuri sellaista ikiliikkujaa, muun muassa Sanna Marin, jossa ikään kuin meidän muita kunnianhimoisempi ilmastopolitiikka ja metsäpolitiikka, se tuottaa hyvää. Täällä mainittiin jopa Nokia, jonka muistan kuulleeni muidenkin asioiden yhteydessä, mutta ei ainuttakaan konkreettista keinoa, millä tämä tapahtuu. Sen lisäksi nostetaan esille, että tämä pitää tehdä oikeudenmukaisesti. Mitä se tarkoittaa? Tarvitaan lisää veronmaksajan rahaa erilaisiin tukiin, jotta pienituloiset, keskituloiset selviävät tässä. Ja nyt vielä uusia kannustimia. Sekin on veronmaksajan rahaa. Tämä kokonaisuus on juuri tällä. Metsäpolitiikassa metsänhoito on oleellista, sillä voidaan lisätä puuston kasvua. Suomalainen metsätalous ei aiheuta metsäkatoa. Kun mennään globaalille tasolle, ongelmat ovat aivan jossakin muualla. Suomen metsiä ei pidä Euroopan tasolla jättää koko Euroopan hiilinieluiksi, ei myöskään suojelureservaateiksi. Me voisimme välillä esittää vaikka metsittämistä Keski-Eurooppaan tai miksei vaikka Afrikkaan. Mutta ajatus siitä, että jälleen Suomessa meidän oleellinen teollisuuden puujalka, metsäteollisuus tulisi kärsimään näistä ilmastotoimista. Tiivistätkö vielä, Riikka Purra, millä te nostaisitte hiilinieluja? No, kuvasin jo alkuun, että me emme välttämättä ole samaa mieltä siitä, että meidän hiilinielut ovat romahtaneet. Mutta hyvällä metsänhoidolla, tuhkalannoituksella, turvemaiden ennallistamisella saadaan tätä ylipäätänsä pitäisi miettiä sitä, että maassa olevaa metsää ei muuteta muuksi muodoksi. Esimerkiksi tällä hetkellä tuulivoima myllyjen alta, huoltoreiteistä, infrasta, verkoista, niiden alta kaadetaan valtava määrä metsää. Kiitos. Ja tämä ei tunnu kovin usein huolehtavan. Maria Ohisalo, ihan lyhyesti tähän NASA-kommenttiin. Tästä on ilmeisesti aika erilaisia näkemyksiä tästä NASAn tutkimuksesta, jonka mukaan me olisimme itse asiassa hiilinielu. Mitä sinä sanot tähän? Niin, no ei tämä oikeasti ole rakettitiedettä, Riikka.
Mä uskon, että sä ymmärrät sen, että kyse on, kun me puhutaan päästöistä, ihmisen aiheuttamat päästöt, jotka lämmittää ilmakehää. Ja kun me puhutaan nieluista, niin ihmisen aiheuttama romahdus tässä tapauksessa nyt meillä, mikä täällä maankäyttösektorilla nielujen osalta on tapahtunut. Tässä on lueteltu monia keinoja, joilla pystytään tähän kehitykseen puuttumaan. Tämä kaikki palautuu siihen. Ei me tätä niin kuin huviksemme ole keksineet, että pitää torjua ilmastonmuutosta. Maapallo lämpenee, maapallo kuumenee. Tämä tulee tarkoittamaan jäätiköiden sulamista jo aikaa ja monia sellaisia vaikutuksia, joista niiden vakavuudesta emme edes pysty tässä kohtaa aina sanomaan. Tämä vaikuttaa meidän elämään kaikin tavoin. Jos nyt ei toimita, niin ne vaikutukset ovat vielä isompia tulevaisuudessa. Eli nyt tietysti ymmärrän, että Riikan täytyy vedota tällaisiin tutkimuksiin, mutta tämä ei pidä paikkaansa. Kyse on siitä, että Suomen hiilinielu on romahtanut ja Annika viittasit, että kyse on yksittäisestä vuodesta. Kyse ei ole siitä, kyse on itse asiassa pidemmästä aikavälistä, lähes 10 vuodesta. Ja me on hakattu niitä meidän metsiä liian rankalla kädellä, liian paljon. Ja kyse ei ole siitä, etteikö jatkossa olisi metsäteollisuutta. Kiitos. Mä nostan vielä yhden huoliaiheen tähän esille. Nimittäin on jopa arvioitu näin, että jos Suomi ei saa korjattua tätä hiilinielutilannetta, niin joudumme ehkä ostamaan hiilinieluja 7-8 miljardin edestä. Tämä on yksi laskelma. Huolettaako Anna-Maija Henriksson? No kyllähän siis jos tuommoisia laskelmia esittää meille, niin totta kai silloin huolestuttaa, mutta haluan nähdä myös tässä asiassa mahdollisuutena se. Meillä on kuitenkin paljon metsää tässä maassa ja meillä on erittäin vastuullisia metsän omistajia. Ja minäkin kannan huolta tästä omistusoikeudesta. RKP näkee sen myös niin, että luomalla vapaaehtoisella pohjalla myös kannustumia kasvattaa hiilinieluja, niin se on tie eteenpäin. Mutta samalla me tarvitaan myös meidän metsäteollisuudelle tätä metsää ja me tarvitaan se muihinkin tuotteisiin. Esimerkiksi nämä pöydät, missä me nyt, joiden ääressä me seistään, ne on tehty puusta ja tämä paperikin on tehty selluloosasta ja niin edelleen. Eli meidän pitää muistaa, että mihin kaikkeen se metsä tarvitaan. Ja tässä pitää saada, niin kuin Petteri Orpo tässä aikaisemmin sanoi, yhteistyössä myös elinkeinoelämän kanssa pitää päästä eteenpäin. Jallis Harkimo saa jatkaa siitä. Miten saadaan elinkeinoelämä sitoutumaan myös näihin hiilinieluihin? Nyt tietysti puhutaan metsäyhtiöistä. Miten saadaan heidät tekemään entistä enemmän? No totta kai he on vaikea sitoutua siihen, kun heillä on valmiit tuotantolaitokset jo tehty ja he tarvii sitä metsää. Että kyllä meidän pitää muulla tavalla tämä tehdä kuin että teollisuus siirtyy. Mutta totta kai teollisuus voi muuttaa tuotantotapoja, mutta ei nämä kaikki ratkaisut voi aina mennä niin kuin vasemmistoliitolta, että valtio sitten alkaa vähentää hakkuita. Ihan kuin se sitouttaisi siihen, että samalla tavalla se vaikuttaa silloin meidän elinkeinoelämään, että kyllä meidän pitää huoli siitä, että meidän metsät on kunnossa ja mä uskon tähän, mitä tässä on paljon puhuttu, että niitä voidaan lannoittaa ja niitä voidaan saada kasvamaan lisää. Me ei pystytä rajoittamaan sitä hakkuuta. Metsäteollisuus on meille niin tärkeä, että meidän pitää pitäytyä tähän, mutta meillä pitää löytää muita keinoja, millä me saadaan nämä hiilinielut pidettyä. Sarjassa ja... No jos ajatellaan, että Suomi on yksi Euroopan metsäisimpiä maita ja meillä on yli puolet Euroopan tiukasti suojelusta metsistä ja sitten meille esitetään laskelma, että meidän pitää ostaa hiilinieluja jostakin muualta, niin kyllähän niissä laskelmissa täytyy silloin jotakin olla aika pahasti pielessä. Tällainen järjestelmä, jossa niin kuin voisi sanoa, että Keski- ja Etelä-Euroopan maat, jotka on hävittäneet omat metsänsä ja nyt tukeutuvat sitten Suomen ja Ruotsin metsiin omana hiilinielunaan, niin tällaista laskentajärjestelmää ei pidä hyväksyä. Tämä laskelma on itsessään pielessä ja tässä ihmettelen, kun täällä halutaan valtion metsiä ruveta suojelemaan isossa määrin, koska täytyy muistaa, että metsäteollisuus saa suuren osan puustaan nimenomaan Metsähallituksen mailta. Ja nyt tullaan siihen kysymykseen, että samanaikaisesti sitten siellä vasemmalla, niin oletteko te valmiita suomalaisten elintasoa laskemaan rankasti, jos me emme pysty saamaan sitten metsäteollisuuden tarpeeksi puuta, mitä he tarvitsevat. Se on ollut meidän suomalaisen yhteiskunnan yksi kantavia meidän niin kuin hyvinvoinnin perustoja. Ja nyt täytyy sitten todeta, että te haluatte siis työttömyyttä, te haluatte, että tehtaita pistetään kiinni, te haluatte sitä, että meillä suomalaisen hyvinvointiyhteiskunnan pohja rapautuu. Suomella on todellakin tämä niin sanottu vihreä kulta ja me olemme osanneet sitä hoitaa hyvin ja varmasti myös tulevaisuudessa hoidamme kestävällä tavalla. Kiitos. Tähän
Palavaan puheenvuoroon, niin kuin kaikki puheenvuorot ovat olleet täällä. Lopetamme tämän tentin. Oikein paljon kiitoksia kaikki puheenjohtajat. Kiitoksia.